Mäkitalo, hän pitää meille koronakatsauksen. No niin, arvoisa valtuusto, onnittelut kaikille vastuulliseen tehtävään pääsemisestä. Mä oon Jorma Mäkitalo, kaupungin terveysjohtaja, ja satuin astumaan virkaani 2.3.2020, ja muutaman viikon päästä sitten tehtävät muuttukin aika radikaalisti, ja tässä edelleen ollaan. Mulla on teille hyviä uutisia kerrottavana, sitten mulla on vähän huonoja uutisia kerrottavana, ja ylipäätään joudun vihkimään teidät nyt Oulun päättäjinä tämmöiseen epävarmuuden tilaan, jota meidän täytyy sietää ja jossa täytyy luovia ja koittaa tehdä kulloisellakin hetkellä oikeita päätöksiä sen tietoperustan varassa, joka meillä kulloinkin on. Kerron teille ajankohtaisesta koronatilanteesta sen eri puolia valottaen, myös rokotuksista ja mitä toimenpiteitä tällä hetkellä on tekeillä, mikä meidän strategiamme on ja mitä tällä viikolla tapahtuu lisää. Huomasin, että en sisällyttänyt tähän esitykseeni Oulussa voimassa olevia rajoituksia. On mukava nähdä, että valtaosa teistä noudattaa meidän yleistä maskisuositusta, jonka mukaan sisätiloissa maskeja täytyy pitää. Etenkin tarpeellisia ne on tilanteissa, joissa sitä 2 metrin turvaväliä ei pysty pitämään. Että suosittelen maskin käyttöä täällä, kun katselen, kuinka paljon väkeä on tilassa. Tässä näkyy nyt hieman ehkä jo vanhahtavaksi käyvä tapa seurata epidemiaa, eli uudet tartunnat, altistuneet, eli karanteeniin asetetut ja joukkoaltistumiset Oulussa viikoittain. Tässä on nyt 3 viikon sarja viikolta 30 viime viikolle, ja sininen pylväs kuvaa uusien tartuntojen määrää. Näette, että siihen tuli noin 50% lisää viikolla 31, ja nyt viime viikko, jonka luvut saimme tosiaan sunnuntai-iltana valmiiksi, niin osoittaa, että tämä näin voimakas tartuntojen kasvu on pysähtynyt, mutta ei ole kääntynyt myöskään laskuun. Ja tämä on aika korkea tartuntojen taso. Tämä tarkoittaa sitä, että virusta on Oulussa väestössä, ja siksi nämä turvatoimet, joita ollaan otettu käyttöön, nämä pehmeät turvatoimet, ovat tarpeen. Altistuneiden määrä on kasvanut hurjasti, ja näistä 2 luvusta voitte myös lukea tuon meidän jäljitystiimin tekemän työmäärän, joka on aika kovaa tällä hetkellä, ja olemme joutuneet resursoimaan sitä lisää. Eli tuommoinen liki 6,500 altistunutta kummallakin viikolla. Sitten tuo mittasuhteeltaan liki näkymättömiin jäävä joukkoaltistusten määrä. Siinä on huolestuttava kasvu, että joukkoaltistusten määrä on tuplaantunut viime viikolla edelliseen viikkoon verrattuna, eli 6:sta 11. Tartuntalähteistä, tuo 6-tokki on puhuttanut paljon. Päivitin tähän viimeisimmän tiedon, joka meillä on, että tuossa viikoilla 31 ja 32 yhteensä 84 6-tokkiin liitettävää tartuntaa, 311. Tähän ei voi olla millään tavalla tyytyväinen. Jokainen tartunta on liikaa, ja toivomme, että epidemian aikataulu ja järjestelyjen aikataulu olisivat paremmin osuneet yhteen. Mutta niin kuin muistatte, tämä tartuntojen määrä kohosi voimakkaasti juuri muutama päivä ennen 6-tokkia. Mutta tilanne ei ollut kuitenkaan sillä tavalla katastrofaalinen, että meillä olisi viranomaisina ollut halua lähteä peruuttamaan koko tapahtuma. Ja meidän ainoa konsti, jonka keksimme lisätä sitä terveysturvallisuutta, oli se 40 000 maskin lähettäminen sinne kaupungin varastosta. Ja ne toivottavasti tepsivät niiden kasvoilla, jotka niitä pitivät, mutta kuvien perusteella se suosio ei kovin suuri ollut. Mutta mikään katastrofi tuo ei ole. Ja viime viikolla, viikon loppua kohti, tämä 6-tokkiin liittyvien tartuntojen määrä on hiipunut.
ja nyt näistä seuraavan viikonlopun tapahtumista, varjofestivaalista ja varjopiknikistä. Siellä on altistumisia tapahtunut, mutta ei vielä todettuja tartuntoja. Eli ne näyttää menneen paremmin. Uskon, että se rajoitettu väkimäärä, tehostetut turvatoimet, lavan edustan erikoiset toimenpiteet, joihin järjestäjä pikkusen, miten sen sanoisi, ei vastahakoisesti, mutta vähän pahoin aavistuksi ryhty, niin ne näyttää nyt toimineen. Se, mikä näkyy viime viikolla, on, että tuo yleisötapahtumissa saadut tartunnat on siirtynyt perheisiin, joka on aika niin kuin luonnollinen, toki valitettava kulku. Ja sitten se on positiivista viime viikon tartunnoista, että yli 50% näistä on tullut karanteeniin jo asetetuille henkilöille, eli he eivät enää ole sitten altistaneet eteenpäin. Ja näin tätä epidemiaa tällä jäljityksellä ja karanteeneilla pystytään rajaamaan. Kaveripiirien tapaamiset on tuolla tuo harmaa osa palkkia, se on edelleen iso, se on koodattu tämmöisellä kapulakielellä muu tietty. Ja sitten seuraamme tuota likaisen ruskeaa janan loppupäässä olevaa osiota, että se ei kasva suureksi, se on se tuntemattomasta lähteestä olevat tartunnat, eli tartunnat, joita ei pysty jäljittämään. Kun tämä alkaa mennä yli 30, yli 50%, niin se tarkoittaa sitä, että virusta on joka paikassa, eikä ole enää mitenkään selvää, mistä sen on saanut, ja silloin ollaan tyypillisesti leviämisvaiheessa. Tässä on näytteenottomääriä sinisillä pystypalkeilla tuolta juhannusviikolta lähtien. Näette, miten matalalle testaaminen kesän aikana meni ja kuinka nopea nousu oli sitten viikolla 31 viikkoon 30 verrattuna. Ja me pystyimme resursoimaan tämän näytteenoton. Oulussa ei ole joitain yksittäisiä iltapäiviä lukuun ottamatta tullut mitään ruuhkaa näytteeseen pääsyssä. Ja edelleen pysymme siinä strategiassa, kunnes toisin sovitaan, että meillä näytteenotto pelaa ja sillä tavalla pysymme tämän epidemian kanssa samalla jalalla. Positiivisten osuutta on kuvattu tuossa, on 2%. Ensimmäinen on tämä OUKA-sarake, jossa on vain meidän oma tai meidän järjestämämme näytteenotto, joka Nordlabissa on analysoitu. Ja sitten kun otetaan mukaan PPSHP:n viikonloppuisin ja iltaisin ottamat näytteet, niin tulee tuo toinen luku. Tuo 2,8 tai 3,1% positiivisia, se on tuommoinen leviämisvaiheen tyypillinen luku. Koko PPSHP:n alueella luku taitaa olla jo 4, ja epidemia kasvaakin nopeammin tällä hetkellä niin kuin koko Pohjois-Pohjanmaalla kuin Oulussa. Se on niin kuin kuva. Ja tässä näkyy näitä lukuja. Näette, että tuossa punasävyisessä kartassa on kiihtymisvaiheen alueet tuommoisella vaalealla punaisella ja tummanpunaisella on sitten leviämisvaiheet. Semmoinen hyvä uutinen sisältyy tuohon karttaan, että Päijät-Häme, joka oli hetki sitten vielä leviämisvaiheessa, on nyt palannut kiihtymisvaiheeseen, eli siellä on onnistuttu rajaamaan tätä epidemiaa. Ilmaantuvuuslukuja maakunnittain näkyy tuossa. Sairaanhoitopiirin osalla se on noin 149 tällä hetkellä. Ja aiemmalla kahden viikon jaksolla se oli 40. Tuosta se vauhdin voi päätellä, että se on moninkertaistunut koko PPSHP:n alueella. Oulussa se on suurin piirtein samaa luokkaa, mutta se oli koholla jo aiemmalla kahden viikon jaksolla, ja siksi meidän nousukäyrä ei ole niin kova. Ja Suomi on edelleen valitettavasti nousussa. Ja uusien tartuntojen määrää kuvaavat graafi on tuossa punaisessa palkissa. Ja näette, kuinka tämä neljäs aalto on ollut nopeampi, jyrkempi kuin se edellinen viime kevään aalto, ja sen huippua ehkä ei ole vielä saavutettu. Pysyn edelleen näissä ilmaantuvuuksissa. Tuossa isoimmassa käyrästössä on Helsinki, Vantaa, Espoo noilla värillisillä käyrillä, ja sitten mustassa käyrässä Oulu, ja näette, että Oulu tulee pienellä viiveellä, mutta käyrän nousutahti on tällä hetkellä suurin piirtein sama kuin PK-seudulla. Tuossa tuo korkeimmalle nouseva oranssikäyrä on Vantaa. Tuo Helsingin keltainen käyrä näyttää tuolla oranssin käyrän takana tekevän ainakin pienen notkahduksen, että olisiko siellä saatu hallintaan, ja tuo violetti käyrä on sitten Espoo.
Sairaanhoitopiireittäin THL:n graafisto kuvaa tilannetta tuollaisilla punaisilla viivoilla, joiden pituus kuvaa sitä kiihtymisen niin kuin aktiivisuutta. Pohjois-Pohjanmaa on tuolla keskivaiheilla punaisella alleviivattuna. Tuo punainen viiva on aika pitkä, mutta näette, että se lähtötaso on meillä. Me olemme enemmän tuolla vasemmalla, kun esimerkiksi tuo Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiiri on enemmän oikealla, eli siellä se taudin ilmaantuvuus on suurempi. Oulun graafeja on kaksi tuossa palkin alareunassa. Siinä näkyy uusien tapausten ilmaantuvuus, ja siinä on hieman tasaantumista näkyvissä, niin kuin kertoi tuo Oulun kaupungin tartuntojen määrä, josta aloitin teille. Ja sitten alempana on tuo ilmaantuvuuskäyrä, joka siis muuttuu hitaammin. Ja siinä näette, että olemme hyvin lähellä tässä neljännessä aallossa nyt sitä viime marras-joulukuun huippua, joka oli aika paha silloin. Sitten olen saanut tänään Twitterissä läksytystä. Ja THL:n pääjohtaja on minua neuvonut, että THL:n graafi, jonka olin tähän teille alun perin varannut, on valitettavasti 5 päivää vanha, eikä kerro enää ajankohtaista tilannetta. Eli minulla oli tässä alun perin dia, että sairaalahoidon tarve on kääntynyt laskuun, joka olisi erittäin rohkaiseva tieto, vaikka meillä tartuntamäärät lisääntyy. Mutta se oli vähän ennen aikaista, ja onneksi Twitterissäkin esitin sen kysymyksen muodossa, ja sain paljon vastauksia, että tilanne ei ole tämä. Ja tämmöinen koronabot.fi on epävirallinen taho, mutta ottaa tiedot THL:n avoimesta rajapinnasta. Ja tässä näkyy koko Suomi tuolla vasemmalla ylhäällä, sen vieressä Ous erityisvastuualue, ja sitten alhaalla HYKS, joka on tietysti volyymilta tavattoman suuri. Ja sitten valitsin muista erityisvastuualueista tuon Taussin, eli Pirkanmaan, koska siellä on kaikkein hurjin nousu. Mutta jos katsotaan tuota koko Suomea, niin tuossa on tapahtunut ehkä tasaantuminen tai ainakin nousun lieveneminen tuossa sinisessä osassa käyrää, joka kertoo siitä erikoissairaanhoidon vuodeosastohoitotarpeen lisääntymisestä. Ja sitten tuo oranssi osa tuolla alempana on tehohoidon osuus, ja se on nyt nousussa. Ja tämä sairaalahoidon tarpeen kasvu seuraa tuommoisella viiveellä sitten tartuntojen määrän kasvua, että se epävarmuus ja hankaluus tässä tilanteessa on, että kukaan ei Suomessa vielä oikein uskalla sanoa, että antaa tartuntojen määrän lisääntyä, meidän rokotuskattavuus kestää tämän sairaalahoidon kuormittumatta. Me emme tiedä sitä vielä. Hätäisimmät ovat näin jo julistaneet, että asia on ja pitäisi pikaisesti palata normaaliin. Ja Oulussa sairaalahoidon tarve todellakaan ei ole kasvanut, että meillä tilanne on hyvä, mutta meilläkin nämä nousut on aika tuoreita, että varovaisena tai varovaisuusperiaatetta noudattavana tekisi mieli vielä hetken odottaa, että mihin tuo kokonaiskuva tuosta kääntyy. Ketkä joutuu sairaalaan tällä hetkellä, niin ennen muuta rokottamattomat ja myös osa rokotetuista, jopa 2 kertaa rokotetuista. Se on todella, todella harvinaista, mutta ei siis poissuljettua. Sitten se, mitä nämä käyrät ei kerro, on se, että sairaalahoito siellä sairaalan sisällä on vähemmän vaativaa. Eli nämä ovat parempi kuntoisia nämä potilaat, ja entistä harvempi joutuu tehohoitoon. Sairaalahoitojaksot ja tehohoitojaksot ovat lyhyempiä. Että kyllä, niin kuin, kyllä tässä ihan menestyksen harjalla Suomessa ollaan, että olemme saaneet rokotettua näin nopeasti väestön. Ja nyt on vaan kysymys siitä, että jos on kovin korkea tautipiikki, niin se lyö läpi tästä rokotesuojasta tietyn osuuden. Ja mitä korkeampi se tautipiikki on, sitä suuremmaksi se pienikin osuus kasvaa. Ja sitä nyt lasketaan ja aprikoidaan ja mietitään, kun tartuntamäärät ovat tämmöisessä nousussa, että mitä pitäisi tehdä. Rokotukset näillä viikoilla. Mun tekisi mieli antaa isot ruusut ja kiitokset meidän rokotuksia suunnittelevalle työryhmälle ja rokotuksia toteuttavalle henkilökunnalle. Me aloitimme heti maanantaina 12-15-vuotiaiden rokotukset, kun perjantaina valtioneuvosto yllättäen julkisti uutisen, että maanantaina saa aloittaa. Ja siellä on sekä ajanvaraukseton walk-in että ajanvarauksella toimiva linja.
tietysti kaikille muillekin ykkösrokotteiden saajille. Ja samalla viikolla, eli viime perjantaina, aloitimme myös ensimmäisillä kouluilla rokotukset, ja nyt se koulurokotusten osuus laajenee tällä ja ensi viikolla, ja meillä oli jo 50% tämän ikäryhmän rokotuskattavuus, ja koulurokotusten jälkeen se on varmasti ihan vielä paljon parempi, että minusta tämä on hyvä tulos. Me tämän nuorten rokotusten aiheuttaman ruuhkan vuoksi jouduttiin tuo kakkosrokotteiden aikaistettu vuokin laittamaan tauolle, mistä tuli palautetta. Kaikesta tulee tänä päivänä palautetta, mutta me pystytään jatkamaan, ollaan pystytty nyt maanantaista alkaen jatkamaan sitä. Ja 21.8. lauantaina on vuokin päivä Ouluhallilla, koska on kohtuullinen joukko ihmisiä, joilla on tosi vaikea päästä töistä näihin rokotuksiin. Meillähän on se keskiviikkopäivä ollut kello 17 saakka, mutta tiukkaa sekin tekee, jos 4 työt loppuu ja asuu kaukana ja lapset pitää hakea hoidosta ja mitä kaikkea. Meillä oli jo aika pitkällä suunnitelmat pop-up-pisteissä, eli toisimme rokotuksia matalalla kynnyksellä sinne, missä on paljon väestöä, mutta tämä kouluasia nyt pisti meillä suunnitelmat uusiksi, ja me tehtiin aivan tietoinen priorisointi, että ne koululaiset, joilla ei ole ollut mahdollisuuttakaan saada rokotetta, niin heille tarjotaan nyt ensin, koska tälle muulle väestölle on ollut tarjolla koko kesän käytännössä ajanvaraukseton Vuokin rokotus, jos sinne ei ole tullut, niin joutuu nyt sitten vähän odottamaan ennen kuin se tulee kaupungille tai oppilaitoskampuksille. Rokotekattavuuden nostamiseen on toripoliisikin osallistunut, ja tämä näyttää erittäin hyvältä. Tämä lähde tässä kuvassa on Helsingin Sanomien grafiikka, joka poimii tiedot suoraan rokoterekisteristä, ja tämä on rohkaisevaa luettavaa. Eli me ollaan jo tavoitteessa kaikkien yli 40-vuotiaiden ikäryhmien suhteen ykkösrokotteen osalta. Ja 12-19-vuotiaat on noussut nopeasti tuohon jo liki 50%. Ja ne, ketkä meidän nyt täytyy tavoittaa vielä paremmin, on alle 40-vuotiaat, eli käytännössä 20-40-vuotiaat. Mutta niissäkin ryhmissä kattavuus on koko maata parempi Oulussa. Eli kun meillä oli rokotusten alkuvaiheessa monenlaista hässäkkää ja rokotesaannissa epäselvyyttä ja muuta, niin siihen nähden niin kuin tähän voi olla tyytyväinen, ja tähän on satsattu tosi paljon. AKR on koronaslangilla alueellinen koordinaatioryhmä, eli tämä sairaanhoitopiirin THL:n, ja myös Oulun kaupunki saa osallistua siihen, tämmöinen neuvoa antava elin. Ja viime tiistaina tosiaan siellä päätettiin, että koko sairaanhoitopiiri muuttuu kiihtymisvaiheeseen, ja siitähän on nyt sitten seurannut elinkeinotoimintaa rajoituksia, eli ravintoloihin on tullut aukiolo- ja anniskeluaikarajoituksia, ja ehkä tärkeimpänä näitä asiakasmääriin kohdistuvia rajoituksia. Maski- ja etätyösuosituksen me annoimme ja pidimme voimassa jo aikaisemmin, silloin ennen kuustokkia. Ja sitten koordinaatioryhmässä keskusteltiin, milloin näitä tartuntatautilain 58 pykälän mukaisia velvoittavia rajoituksia, jotka on jo sitten astetta kovempia keinoja, miten näitä, milloin näitä ryhdytään antamaan, mutta vielä viime tiistaina siihen ei nähty aihetta. Mä oon tätä haastavaa epidemiatilannetta avannut teille tässä selonteon aikana jo, mutta iso kysymys on tämä, että kuinka suuren tartuntamäärän tämä rokotesuojan läpäisevä sairaalahoidon tarve kestää. Sitäkin kysellään, ja on ihan hyvä kysyä, että missä menee eettisyyden rajat, että onko yksikin tehohoitoon joutuva tai yksikin kuollut liikaa. Tietysti tässä kohtaa täytyy muistuttaa, että me siedämme influenssan suhteen tietynlaisia lukuja. Me liikennettä ei ole Suomessa kielletty, vaikka liikenneonnettomuuksissa vammautuu ja kuolee merkittävä määrä ihmisiä edelleen. Että niin kuin jäitä hattuun siihen eettiseen pohdintaan, että, se asettuisi jotenkin samalle tasolle, mihin me olemme tässä yhteiskunnassa tottuneet. Tämä nuori ikäryhmä, siellä tartunnat lisääntyy tällä hetkellä nopeimmin ja selvimmin, ja hehän on nyt aloittaneet koulunkäynnin, tämä on herättänyt huolta, mutta kannattaa muistaa, että siinä ikäryhmässä se sairaalahoitoon joutumisen todennäköisyys on aika pieni.
Se, mitä en ole vielä tuonut esille, on se, että kun olemme satsaneet niin kuin kyselemättä tähän näytteenotoon ja jäljityksen ajantasalla pysymiseen, niin se on, vaikka olemme viime keväänä kilpailutimme kaksikin eri funktiota, että saimme yksityistä palvelutuotantoa tähän mukaan, niin siitä huolimatta meidän on täytynyt täydentää sitä muualta meidän hyvinvointipalveluista otetulla henkilöstöllä, jolla sitten on, varsinkin jos se tästä vielä kasvaa, niin sillä on sitten seurauksia palvelujen saatavuuteen siellä. Ja tämä on meillä nyt tämmöinen erityisen punninnan aihe. Mä huomenna saan siitä tilannekatsauksen, että mitä viiveitä tämä on aiheuttanut esimerkiksi kouluterveydenhuollon tarkastuksiin tai muihin. Vaikka me haluaisimme nähdä positiivisen signaalin tuossa vähäisessä sairaalahoidon tarpeessa viime kevääseen verrattuna ja luottaisimme tähän rokotekattavuuteen, niin noin viranomaisina meillä on edelleen ohjaa STM:n ohjauskirje, josta on tämän diasarjan lopussa sitten otteet. En käy sitä tässä läpi ajan säästämiseksi, mutta voitte siihen perehtyä, mitä kaikkea STM ohjaa meitä tässä tilanteessa ottamaan huomioon. Muissa kiihtymis- ja leviämisvaiheen maakunnissa on otettu käyttöön tämän hybridistrategian mukaisia koviakin rajoituksia. Vaatii aika kovaa pokkaa täällä Pohjois-Pohjanmaalla ryhtyä kovin toisin toimimaan, vaikka alkaisimme nähdä, että näillä ehkä ei ole enää perusteita. Ja sitten jos haluaa löytää kansainvälisiä kokemuksia, niin löytää sekä niitä maita, joissa rokotuksista huolimatta on jouduttu ihan lockdown-tilanteisiin, ja sitten löytää maita, joissa yhteiskunta on käytännössä avattu lähes kokonaan, eikä vielä ole tullut takaiskua siitä, että tämä on hyvin haastavaa ja epävarmaa. Mulla luki tässä diassa, mutta ajattelin, että se ei ole ehkä terveysjohtajan tehtävä neuvoa teitä niin kuin tiedon hankinnassa, mutta neuvosin kaikkia niin kuin luottamaan virkavastuulla toimivien asiantuntijoiden ja meidän Suomen asiantuntijainstituutioiden viestintään. Ja en neuvo lukemaan yksittäisiä tutkimuksia ja pitämään niistä kovin suurta elämää, koska mistä tahansa asiasta löytyy mitä tahansa tutkimusta, ja sen kriittinen arviointi on todella haastavaa. Olen itsekin mennyt siinä tämän epidemian aikana metsään, vaikka olen lääketieteen tohtori koulutukseltani, että tutkimusten tekoon ja tutkimusten tulkinta, se vaatii kovaa ammattitaitoa. Jos teillä sitä on, niin teillä on legitiimi lupa niitä niin kuin kommentoida ja levittää, mutta muuten niin suosittelisin malttia ja näihin luotettaviin viranomaistahoihin pitäytymistä. Ja toivon, että niiden luotettavuutta ainakaan ei heikennettäisi, koska se heikentää uskoa koko niin kuin järjestäytyneeseen yhteiskuntaan, ja meillä ei ole vaihtoehtoa sille. Et sitten me ollaan niin kuin tuuliajolla, huutoäänestys siitä, mikä tieto on nyt luotettavaa. Ja kuten sanoin, tätä on aidosti vaikeaa tällä hetkellä tulkita. Tämä epidemia on nyt yllättänyt ihmiskunnan monta kertaa, ihan voi sanoa, että ihmiskunnan tällä tasolla, niin kuin aidosti uudella tilanteella, johon ei ole semmoista oikeaa quick fix-ratkaisua. Ja sitten syksystä on odotettavissa hankala, koska nyt jo tämä neljäs aalto yllätti meidät, että se tuli keskellä heinäkuuta, jolloin kausivaihtelun piti suojata. No ei suojannut, vaan tämä delta-variantti tartuttavuudeltaan näköjään ohitti ja ylitti sen, mutta mitä tapahtuu sitten, kun olosuhteet on oikeasti suotuisat, eli tulee kylmää ja kosteaa ja pimeää, niin nämä tautitapausten määrä voi olla moninkertainen tai monikymmenkertainen. Ja tulisiko meidän pistää yhteiskunta tämän takia nyt tässä epävarmassa tilanteessa kiinni vai ei, minkälaisiin rajoituksiin tätä pitäisi hallita, niin ei ole helppo tehtävä ratkaista. Oulussa panostetaan rokotuksiin, aktiiviseen ja ajantasaiseen viestintään. Me pidämme näytteenoton ja jäljityksen edelleen ajantasalla, mutta kysymme jo, että kuinka kauan, jos tapauksia on vaikkapa 300 tai 500 viikossa, niin onko se enää järkevää, onko se enää mahdollista, löytyykö meiltä, vaikka irrottaisimme perusterveydenhuollosta tekijöitä, ei sinne pystymetsästä voi ottaa ihmisiä. Ja nyt alamme kiinnittää huomiota siihen, että perusterveydenhuolto toimii, koska sieltä voi tulla vakavampia terveydellisiä seurauksia kuin tästä koronasta. Pehmeät keinot kannattaa pitää käytössä, koska ne ei maksa kovin paljon mitään kenellekään, ne ei rajoita voimakkaasti kenenkään perusoikeuksia,
jos niillä pystytään tätä rajaamaan, niin tilanne on hyvä. Ja sitten meidän täytyy varautua syksyyn ja talveen niin, että meillä on kyvykkyys vaikka sitten sairaalahoidon tarpeen voimakkaaseen lisääntymiseen ja suuriin näytteenotto- ja jäljitystyömääriin, jos sille tielle mennään. Huomenna on odotettavissa koordinaatioryhmän uusi tilannearvio, ja heti sen kokouksen jälkeen kaupungin tilannekuvaryhmä, johon minut on nimitetty puheenjohtajaksi, kokoontuu ja arvioi sen koordinaatioryhmän suosituksen, että mitä suosittelemme kaupungin johtoryhmälle, ja kaupungin johtoryhmän koronakokous on keskiviikkoaamuna, ja siitä tiedotetaan. Tässä mun diasarjan päätteeksi on tämä tällä hetkellä voimassa oleva viranomaisohjeistus kiihtymisvaiheen alueelle, mitä Oulu ilman muuta on, niin ne yksityiskohdat, mitä keinoja harkitaan ja missä järjestyksessä löytyy sieltä. Arvoisa puheenjohtaja, mä päätän katsauksen tähän. Kiitokset, terveysjohtaja Jorma Mäkitalo. Arvoisat Oulun kaupunginvaltuuston jäsenet, virkamiehet, lehdistö ja muut kokousta täällä tai muualla seuraavat. Olen Lyly Rajala ja saanut kunnian avata tämän ensimmäisen kokouksen, koska olen iältäni vanhin valtuuston jäsen. Täytin keväällä 70 vuotta. Minulla alkaa valtuutettuna nyt 7. kausi, eli 25. vuosi. Meitä on täällä 67 vaaleilla valittua kaupunginvaltuutettua, luottamushenkilöä, joille äänestäjät ovat antaneet luottamusta äänestämällä meitä. Tästä uudesta valtuustosta peräti 27 on ihan uusia. Heistä tosin 4 on paluumuuttajaa, jotka ovat olleet valtuustossa joskus aiemmin. Otetaanpa tähän alkuun tämmöinen rauhoittava kevennys, ettei kenenkään, ainakaan uusien, tarvitse ujostella täällä olemistaan. Kun tallustelin ensimmäistä kertaa eduskuntatalossa vastavalittuna kansanedustajana maaliskuussa 2003, käytävällä tuli vastaan Ben Zyskowicz. Hän tervehti ja sanoi, älä Lyly yhtään ihmettele, vaikka tapaatkin täällä paljon tunnettuja poliitikkoja. Kun minä tulin tähän taloon vuonna 1979, pyörittelin pari päivää päätäni ja ihmettelin, kuinka ihmeessä minut on tänne valittu. Mutta jo viikon kuluttua ihmettelin, kuinka nuo muut on tänne valittu. Näin teille uusille valtuutetuillekin varmaan tapahtuu. Meillä on tulevalla nelivuotiskaudella monia haasteita, mutta myös mahdollisuuksia. Kaupungin talous täytyy tasapainottaa, uusia yrityksiä täytyy pyrkiä saamaan kaupunkiin ja niiden myötä parantaa työllisyyttä. Kaupunkisuunnittelussa täytyy alkaa panostaa kaupungin keskustan kehittämiseen ja ennen kaikkea saavutettavuuteen myös autoilla asioiville. Asemanseutu ja Raksilla saatetaan uuteen nousuun. Oulun tunnettuutta ja kehitystä edesauttavat taatusti valmistautuminen asuntomessuihin 2025 ja Euroopan kulttuuripääkaupunkiksi vuosi sen jälkeen 2026. Kaikissa päätöksissä ei voida puhua pelkästään euroista. Meidän on muistettava päätöksenteossa myös asioiden pehmeämmät arvot. Meidän on katsottava pitkälle tulevaisuuteen. Esimerkiksi lasten ja nuorten mielenterveyspalvelujen saatavuutta ja koulukiusaamisen estämistä ei voida mitata rahassa. Vanhuksia täytyy kunnioittaa. He ovat rakentaneet meille tämän hyvän maan asua ja elää. Lapsilla on yleensä vähintään toinen vanhemmista pitämässä huolta. Vanhuksilla ei välttämättä ketään. Tekemistä riittää meille kaikille varmasti. Johannes Virolainen sanoi vuonna 1980 kuuluisan lauseen. Kansanvalta on puhunut, pulinat pois. Sana demokratia tulee kreikasta. Demos tarkoittaa kansaa ja kratos valtaa. Olen erittäin huolissani viimeaikaisesta kansanvallan kuolemasta.
ei pelkästään Oulussa, vaan muuallakin Suomessa. Jokainen meistä on saanut oman luottamuksensa äänestäjiltä äänimääränsä mukaan. Sitä pitää kunnioittaa. Tämä kansan kunnioitus on viime aikoina madaltunut merkittävästi. On alkanut syntyä epädemokratia, jossa äänestäjien antamaa mandaattia ei kunnioiteta, vaan valtaa käyttävät puolueiden pienet piirit. Kansanvalta on puhunut, mutta kabinetit ovat kumonneet sen puheet ja pulina jatkuu. Huonoja päätöksiä täytyy voida korjata, niin tehtiin muun muassa eilen Kotkassa. Me olemme jo kauan olleet huolissamme äänestysaktiivisuuden matalasta tasosta. Uskooko joku, että äänestäjien mielipiteen huomiotta jättäminen kasvattaa äänestysaktiivisuutta tai oman ryhmänsä kannatusta? Tervetuloa aloittamaan uutta valtuustokautta. Nyt siirrymme esityslistan asioihin. Aluksi sihteeri ilmoittaa esteen ilmoittaneet ja kokoukseen kutsutut. Kiitos puheenjohtaja. Esteen ilmoittaneet on Olli Immonen ja hänen tilalleen on kutsuttu Pekka Ylönen ja Ville Vähämäki, hänen tilalleen on Anne-Mari Enojärvi. Nimet on luettu ja kirjattu, joten tervetuloa Oulun kaupunginvaltuuston kokoukseen 7/2021. Puheenvuorot pyydetään valtuustojärjestelmän kautta, samoin kommenttipuheenvuorot. Työjärjestyspuheenvuorot pyydetään kättä nostamalla ja seisomaan nousten ja sanomalla työjärjestykseen. Puheenvuorot pidetään salin molemmilla laidoilla olevia mikrofoneja käyttäen. Yli 3 minuutin puheenvuorot pidetään puhujakorokkeelta. Valtuustojärjestelmän kautta järjestetään mahdolliset äänestykset. Puheenjohtajalla on kuntalain ja hallintosäännön mukaiset oikeudet pitää järjestystä yllä. Mikäli valtuutettu ei noudata annettuja ohjeita tai muutoin toiminnallaan häiritsee kokousta, puheenjohtajalla on varoituksen annettuaan oikeus poistaa valtuutettu kokouksesta. Hyvä käytös ja eettisten ohjeiden noudattaminen kuuluvat kaupunginvaltuuston kokouksiin. Puheenvuoroja käytämme vain käsiteltävänä olevista asioista. Puheenvuoron saaneen valtuutetun on pysyttävä käsiteltävänä olevassa asiassa koko puheenvuoronsa ajan. Jos hän poikkeaa siitä, on puheenjohtajan kehotettava häntä palaamaan asiaan. Jos puhuja ei noudata huomautusta, puheenjohtajan on kiellettävä häntä jatkamasta puhettaan. Valtuustoaloitteiden jättäminen tapahtuu antamalla aloite kirjallisesti sihteerille, joko kokouksessa tai kokouksen aikana sähköpostilla. Jos joku saapuu tai poistuu kokouksesta kesken kaiken, hänen tulee ilmoittaa siitä hallintosäännön mukaisesti välittömästi kokouksen sihteerille. Näinpä on ohjeet annettu ja kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Kokouskutsu on julkaistu kaupungin internetsivulla sekä yleisessä tietoverkossa 6.8.2021 ja toimitettu valtuutetuille 11.8.2021. Kaupunginvaltuuston päätös. Kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Seuraavaksi kirjaudutaan valtuustojärjestelmään. Teillä kaikilla on siellä edessänne ohje. Kännykällä mennään tuonne webpol.fi/ouka ja sen jälkeen
kirjaudutaan sinne sisälle. Ja ohjeen mukaisesti sitten painetaan ykköstä ja ilmoitetaan, että olemme läsnä. Nostakaapa vaikka kättä pystyy. Meillä on teknisiä avustajia, jotka, jos joku ei meinaa päästä järjestelmään kännykällä. Kolmen nimeä puuttuu vielä. Matin, Heikki, Pikkuaho ja Avad. Näin, kaikki tulivat kirjautuneeksi, joten kun paikalla on 67 valtuutettua, niin voidaan todeta, että kokous on päätösvaltainen. Seuraavaksi pöytäkirjan tarkastajain vaali. Pöytäkirjan tarkastus tapahtuu sähköisesti. Pöytäkirjan valmistuttua päätösvalmistelun tukiyksikkö lähettää sen puheenjohtajalle, sihteerille ja tarkastajille hyväksyttäväksi sähköiseen allekirjoituspalveluun, josta allekirjoittajat saavat sähköpostiinsa allekirjoituspyyntöviestin. Allekirjoittajat tunnistautuvat palveluun käyttäen suomi.fi-tunnistautumista esimerkiksi henkilökohtaisella pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella ja tarkastavat ja allekirjoittavat pöytäkirjan sähköisesti. Tämän kokouksen tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Aalto, Esa, sopiiko? Aalto, Esa, sopii. Avad, Jamal, sopiiko? Sopii. Pöytäkirjan tarkastajaksi on valittu Esa Aalto. Mä kuulun. Valita täältä ja täältä. Ai, Juha Antovaara. Palataan asiassa taaksepäin. Minä olin saanut vääriä ohjeita. Lueskelin väärältä riviltä. Aalto, Esa on hyväksytty pöytäkirjan tarkastajaksi, mutta toiseksi kutsutaan Aitta Kumpu Pekka. Sopiiko? Sopii. Vaihdetaan tarkastajia, siis Esa Aalto ja Pekka Aitta Kumpu on valittu. Työjärjestyksen hyväksyminen. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Hyväksytään lähetetty kokouksen esityslista kokouksen työjärjestykseksi, ja näin on tehty.
Varsinainen asia numero 1 on valtuuston kyselytunti. Valtuutettu Pirjo Sirviö on jättänyt 24.6.2021 seuraavan valtuuston kyselyn. Valtuustokysely SAK-ajan käytöstä Oulun varhaiskasvatuspalveluissa, ja siihen meille tulee vastauksen antamaan varhaiskasvatusjohtaja Miia Kemppi sivistys- ja kulttuuripalveluista. Ja hänen vastauksensa jälkeen kysymyksen asettajalla on oikeus kahteen lisäkysymykseen ja muilla valtuutetuilla yhteen kysymykseen. Kemppi, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Oikein paljon onnea minunkin puolesta kaikille valituille valtuutetuille. Varmasti jatkamme yhteistyötä tästä. Olen Kempimiä varhaiskasvatusjohtaja tosiaankin vastailemassa Pirjo Sirviön valtuustokysymyksiin. SAK-aika tarkoittaa meillä varhaiskasvatuksessa opettajien, erityisopettajien ja päiväkodin johtajien suunnittelun, arviointien ja kehittämisen varattua aikaa. Puhumme siis SAK-ajasta. SAK-aika ei ole meidän Oulun kaupungin keksimä asia, vaan valtakunnallinen ja tulee kuntien virka- ja työehtosopimuksesta ja siellä koskien työaikaa oleva erityismääräys. Ja SAK-ajalle löytyvät perusteet meiltä varhaiskasvatuslaista sekä varhaiskasvatuksen opetussuunnitelmasta. Tällä laissa ja opetussuunnitelmissa perustellaan, että varhaiskasvatuksen opettaja vastaa siitä lapsien varhaiskasvatussuunnittelusta, toteutuksesta ja arvioinnista ja kehittämisestä. Oulussa laaditaan jokaiselle lapselle oma VASU ja myös ryhmäkohtainen VASU. Ja tähän ryhmäkohtaiseen pedagogiseen toimintaan osallistuu totta kai koko ryhmän henkilöstö, lastenhoitajat sekä varhaiskasvatuksen opettajat ja avustajat. Tämä opettaja vastaa sen ryhmätasoisen toiminnan suunnittelusta etukäteen ja sitten totta kai ohjeistaa tiimitapaamisissa koko henkilöstöä suunnittelussa ja arvioinnissa ja toteutuksessa. Ja muilta henkilöstöltä tulee paljon sen lapsen ja lapsiryhmän arkeen tarvittavia tietoja, mitä sitten myös viedään eteenpäin näissä suunnitteluissa tai toteutuksissa tai arvioinneissa. Myös täältä laista ja VASUsta tulee velvoitteita arvioinneille ja tuen tarpeelle ja ketkä osallistuvat tuen tarpeen arviointiin, suunnitteluun ja kehittämiseen, sekä sieltä tulee velvoitteita päiväkodin johtajalle, että päiväkodin johtaja vastaa siitä toimintakulttuurin kehittämisestä sekä sen yksikön pedagogiikan johtamisesta ja niin, että siellä pystytään vastaamaan siitä varhaiskasvatuksesta lain ja suunnitelmien mukaisesti. Eli laki on totta kai velvoittava, mutta myös tuo varhaiskasvatussuunnitelma on normi, eli velvoittava meille arkeen. No, valtuutettu Pirjo Sirviö tiedusteli, että minkälainen tilanne meillä on Oulussa varhaiskasvatuksen SAK-ajan käytöstä. Oulussa tosiaankin noudatetaan KVTES-kirjauksia sekä kuntatyönantajaohjeistuksia. Ja meillä on tehty sitten paikalliset ohjeet silloin, kun on tullut nämä valtakunnalliset kirjaukset TESseihin ja aina päivitetty kuntatyönantajan ohjeistuksien myötä. Ja tuossa onkin sitten kirjaukset, että paljonko se keskimääräisesti on meidän opettajilla, erityisopettajilla tai päiväkodin johtajilla. Se on noin 13% keskimäärin 5 tuntia viikossa. Ja esimiehen ohjeistuksien mukaan siitä voidaan käyttää osa niin kuin työajasta sieltä yksikön ulkopuolella. Sen lisäksi meillähän paljon tapahtuu tämän SAK-ajan lisäksi lasten vanhempien tapaamisia, erilaisia moniammatillisia tapaamisia ja asiantuntijatapaamisia, terapeuttien, puheterapeuttien tapaamisia, johon myös esimiehen on varattava riittävä määrä aikaa.
Useimmiten ne on opettajien tapaamisia, mutta myös lastenhoitajat tai erityisavustajat saattavat näihinkin osallistua. Ja jokaisessa yksikössä on laadittu pelisäännöt SAK-ajan käytöstä sekä sovittu, että kenelle se kuuluu, mitä se pitää sisällään, milloin työskennellään niissä missäkin tiloissa ja mitä välineitä meillä on tarjota työnantajana ja mihin paikkaan se pääasiallisesti siinä ryhmän työskentelyssä sijoittuu. Ja myös meillä on sovittu niitä tilanteita, jolloin joudutaan suunniteltua SAK-aikaa siirtämään tai peruuttamaan. Tosiaankin sitä voidaan suunnitella työpaikalle tai työpaikan ulkopuolella. Ja meillä esimies suunnittelee sen SAK-ajan käytön titaniaa. Ja niistä muutoksista esimies vastaa, mutta yhteistyössä henkilöstön kanssa. Ja esimies myös arvioi sitä SAK-ajan toteutumista ja sisältöä periaatteita yhdessä sen tiimin kanssa ja luottamushenkilöiden kanssa. Sitten meillä on näitä moniammatillisia tiimipalavereita, niin ne ei kuulu siihen SAK-aikaan. Ne pitää sitten järjestää henkilöstölle lisäksi. Valtuutettu Sirvi oli huolissaan tilanteesta, jolloin meillä on 3-6-vuotiaiden lapsiryhmä. Ja alun perin sinne erityisopettajan ohjeistuksella on mitoitettu 18 lasta ja sitten myöhemmin on ryhmään lisätty yksi lapsi ja Sirviö siinä miettii, että onko tämä lainvastainen. Ja samoin Sirviö esittää huolenaiheen, että jos tässä ryhmässä työskentelee 3 aikuista, 1 lastenhoitaja ja 2 lastenhoitaja ja 1 opettaja, niin siinä on paljon tilanteita, jolloin 5 tuntia viikossa, jolloin 2 hoitajaa työskentelee keskenään tuon 18-19 lapsen kohdalla. Seuraavaksi esitän perusteita lain puolelta ja kerron vielä lopuksi kiteytettynä vastaukset Oulun varhaiskasvatuksen kannalta. Eli laissa tuo, mitä Pirjo esitti, että onko se ryhmä lainvastainen, niin mitään lain tulkintaa siihen ei ole, että se olisi lainvastainen. Laki kertoo maksimimäärät yli 3-vuotiaalle ja alle 3-vuotiaalle. Eli 3-6-vuotiaiden lapsiryhmässä niin maksimissaan saa yhtä aikaa olla paikalla 21 lasta. Ja yli alle 4-vuotiaiden kohdalla maksimissaan 12 lasta. Ja näitä mitoituksia sitten esimies totta kai laskee ja miettii, että enimmillään 21 tai 13, tai sitten jos on tämmöinen sisarus- tai sekaryhmä, niin siellä se mitoitus saattaa olla 16kin. Ja sitten laki vielä velvoittaa, että totta kai riittävän määrä henkilöstöä pitää olla siellä paikalla, jotta ne varhaiskasvatuksen paikallisen vasun tavoitteet ja lapsikohtaiset tavoitteet saadaan saavutettua. Mutta siinä ryhmien suunnittelussa ja mitoituksessa pitää ottaa se lasten tuen tarve huomioon. Ja tuossa, mistä valtuutettu Sirviö mietti, että onko se lainvastainen, niin päiväkodin johtaja vastaa meillä siitä varhaiskasvatuslain ja asetuksen mukaisesta mitoituksesta. Ja sitten meillä on varhaiskasvatuksen erityisopettaja, joka toimii asiantuntijana ja osallistuu sen lapsen tuen tarpeen arviointiin. Ja hän sitten esittää, mikäli sen lapsen tuen tarpeen perusteella olisi syytä pienentää lapsiryhmää tai lisätä henkilöstöresurssia. Tällöin puhutaan avustajaresursseista. Ja varhaiskasvatuksessa tilanne oikeastaan harvoin on stabiili, että meillä lapsia tulee ja menee ja lasten tuen tarpeet myös kehittyvät erinäiseen suuntaan, joten sitä tuen tarpeen arviointia joudutaan tekemään säännöllisesti. Ja tällöin, jos sitä lapsiryhmää jouduttaisiin kasvattamaan sinne 21, niin silloin erityisopettajan, opettajan että päiväkodin johtajan tehtävänä on miettiä, että millä henkilöstöresursseilla tähän tuen tarpeeseen sitten pystytään vastaamaan. Ja näin usein näinä ruuhka-aikoina, esimerkiksi kevätkautena tai tuosta loppuvuodesta joudutaan varhaiskasvatuksessa toimimaan, jotta saadaan kaikki lapset meillä Oulun kaupungin alueella sitten varhaiskasvatuksen piiriin niin miettimään, että lisätään sitä avustajaresursseja ja saadaan lähipalveluita sitten meidän lapsiperheille käyttöön. Eli se 21 tai 12 tai 16 on se lain mukainen. Mitään lain velvoitetta, että se on 18-19 se ryhmä ei ole. Eli Oulu on niin kuin laatineet paikalliset tämmöiset palvelukertoimet, joilla sitten lapsia asetetaan joko 2 tai 3 lapsen paikalle. Siihen ei ole mitään lakia eikä velvoitetta. Että mahdollisesti sitten ensi vuoden aikana on tulossa laillisia uudistuksia tuohon varhaiskasvatuksen tuen asiaan.
Ja sitten tuo henkilöstösuhde ei ole vaan ryhmäkohtainen, vaan sitä katsellaan aina päiväkotikohtaisesti. Eli meillä esimiehet ja yksityisten koordinaattorit, ne käyttää Kuntaliiton semmoista laskuria, missä ne laittavat sitten lapsimäärät ja henkilöstö aina sinne tarkasteltava olevaksi ajanjaksoksi ja sitä kautta katsovat, että onko tilanne laillinen vai ei. Mutta silloin kun niitä lapsiryhmiä perustetaan, niin pitää huomioida se kolmen aikuisen verran saa olla enimmillään paikalla lapsia. Tämä on hieman monimutkainen, kun niitä tulee niin monesta paikkaa niitä velvoitteita ja käskyjä, mutta lain mukaan se 21 ja 12 ja 16 on ne maksimimäärät. Ja tuossa Pirjo tietysti miettii, että onko se laillista ja miten meillä seurataan, niin meillä päivittäin kirjataan asiakastietojärjestelmä, myös yksityiset, lasten läsnäolot ja henkilöstö. Ja näin me nähdään myös ne poikkeamat sieltä. Ja sitten päiväkodin johtajia on velvoitettu tekemään poikkeamisilmoitus erillisillä ilmoituksilla, mikäli nämä suhdeluvut ylittyisivät ryhmäkohtaisesti myös. Näitä yksittäisiä on tullut nyt koronatilanteen vuoksi viime keväänä ja edellisenä vuonna jonkin verran. Aluehallintovirasto totta kai valvoo kunnallista varhaiskasvatusta yksityistä ja viime vuonnakin teki erillistarkastuksen siinä loppuvuoden ajanjaksona ja siitä Oulun kaupungin kunnallinen varhaiskasvatuspalvelut sai puhtaat arvioinnit, eli ylityksiä ei tullut. Nyt tänä vuonna taisi tulla keväältä uusi tarkasteluarviointikysely. Eli tuon perusteella niin siinä ryhmämitoitusta ei ylitetä. Eli päiväkodin johtaja ja opettaja ja erityisopettaja katsovat, että se lapsi saa tarvitsemansa tuen sitten henkilöstöresurssein, avustajin. Meillä on paljon myös muita henkilöstöä. Esimerkiksi erityisopettajan hanketyöntekijöitä meillä on vajaa 40 tällä hetkellä myös siellä kentällä. Ohjeistukset on laadittu kaupunkitasoisesti sekä päiväkotitasoisesti ja niitä käydään aina siellä yksikössä läpi. Sitten valtuutettu Sirviö miettii, että korvataanko tätä SAK-ajan tekijää, niin se nyrkkisääntö esimiehille ja KT:n kautta on tullut, että mikäli tämä SAK-ajan tekijä on yksikössä paikalla, niin silloin se lasketaan mitoitukseen, mutta mikäli hän on työyksikön ulkopuolella, niin silloin esimiehen on katsottava, että siellä on riittävä määrä henkilöstöä paikalla. Ja näin myös toimitaan, mikäli lastenhoitaja lähtee vaikka johonkin verkostotapaamiseen yksikön ulkopuolelle, niin silloin käytetään meidän kiertäviä näitä varahenkilöitä tai sitten muita sijaisjärjestelyjä tarvittaessa. Ja tuossa onkin 2019 vuoden kyselyn vastauksia. Eli pääosin tehdään työpaikalla, mutta sitten jonkun verran työpaikan ulkopuolella. Ja esimies vastaa, että siellä on riittävä määrä sitten henkilöstöä työvuoroissa. Ja vielä tuon huomautuksena, että varhaiskasvatuksessa aukiolot on aika pitkiä, että 6-18 on se aukioloaika, eli meillä ei minuutille pystytä mitenkään sitä mitoitusta toteuttamaan, eli se on aina keskimäärin sen päivän aikana. Et esimiehes suunnittelee henkilöstön läsnä olevaksi silloin, kun eniten lapsia on, tai milloin se välivuorolaisen tarvitsee tulla, jotta se toiminta pystytään lain ja asetuksen mukaisesti toteuttamaan. Tässä minun esitykseni, ja mielellään kuuntelen sitten lisäkysymyksiä. Kiitokset teille varhaiskasvatusjohtaja Mia Kemppi. Teille ammattilaisille nämä SAK-ajat ja VASUT ynnä muut lyhenteet ovat ihan joka päiväistä, mutta olen ihan varma, että minun lisäksi tässä salissa on monia muita. Ja tulee vielä paljon tämmöisiä lyhenteitä, mitä me emme tiedä, että niitä kannattaa aina kertoa, mitä ne tarkoittaa. Kiitokset. Ja valtuutettu Sirviöllä on kaksi kysymystä. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kiitoksia ensinnäkin Mia Kempille näistä hyvistä vastauksista. Ihan muutamaa tarkennusta täällä kyseilen. Nyt tämä voimassa olevan varhaiskasvatuslain 36 pykälä mahdollistaa sen henkilömitoituksesta poikkeamiseen vain ja ainoastaan lapsen hoitoaikoihin liittyvistä syistä, näin sanoo laki. Ja nyt sitä on 1.8. vielä tiukennettu niin, että siitä suhdeluvusta ei saa poiketa henkilöstön poissaolotilanteesta. Siis aikuisten määrä ei saa laskea eikä alittaa poissaolosta johtuvista syistä. Niin kysynkin, että onko tarvetta nyt tämä 1.8. lainmuutoksen tai kiristyksen myötä niin ohjeistaa meidän päivähoitoyksiköitä. Sitten mun toinen kysymys liittyy
siihen, mihinkä tämä SAK-aika alun perin lanseerattiin. Se on tuo työmarkkinaosapuolten aika pöhkö nimitys, kun siitä tulee SAK-aika, mutta sehän on SAK-aika. Niin lähtökohtaisestihan se ei ole subjektiivinen oikeus, vaan se on suunnittelua työaikaan ja sen tulee perustua tarpeeseen. Ja tämä SAK-ajan käyttö on työnantajan päätettävissä. Niin millä tavalla te hallinnollisena vastuuhenkilöinä ja myöskin työnantajan edustajana seuraatte tätä SAK-ajan käytön perustumista ihan todellakin siihen todelliseen tarpeeseen? Tässä kysymykseni, kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos valtuutettu Sirviölle täsmennyskysymyksistä. Eli tosiaankin varhaiskasvatuslakiin on tullut tänä syksynä taas kaksi uudistusta ja siitä varmaan jatkamme myöhemmin lisäkeskusteluja. Esimiehille ja yksiköihin on tulossa lisäohjeistuksia tuosta mitoituksen poikkeamisesta. Ja lakihan sanoo niin, että työnantajan on ryhdyttävä riittäviin toimenpiteisiin sen varahenkilöstön ja lisäresurssin järjestelmiseen. Eli olemme sitä yhteistyössä sivistystoimen johtajan ja Mika Penttilän ja talousjohtajan kanssa lähtineet arvioimaan ja katsomaan sitten tietysti sijaistarpeita, että millä volyymilla Oulun kaupungin varhaiskasvatuksessa joudutaan lisäämään tätä sijaisresurssia sitten tälle syksylle ja tulevalle toimintavuodelle. Siitä varmasti tulee sitten talousarvion myötä lisäkeskustelua sekä sitten varhaiskasvatuksen talousosioissa. Mutta kiitos, hyvä kysymys oli. Sitten valtuutettu Sirviö kyseli SAK-ajan lanseerauksesta, että ei ole subjektiivinen ja millä seuraamme, että tulee tarpeeseen. Sanoisin näin, että varhaiskasvatuksen laatuun on tullut aika paljon kriteeristöjä ja velvoitteita. Ja jotta me pystytään lapsille ja perheille se kaikki toteuttamaan, niin sitä on kyllä viikoittain suunniteltava, arvioitava ja kehitettävä. Meillä on erilaisia verkostoja ja esimiehet myös seuraavat tätä tilannetta. Ja sitten aika ajoin tätä myös yhteisillä kyselyillä arvioidaan. Tuohon SAK-ajan tarpeellisuuteen niin ajattelisin, että tänä päivänä varhaiskasvatuksen ammattiin houkuttelevuus on heikentynyt ja erityisesti opettajien saatavuuteen on tullut iso heikennys tänä toimintavuotena. Ja Oulun kaupungin työnantajana ilman muuta pitää sille koko ryhmän henkilöstölle varata riittävä aika sen työn tekemiseen ja yhteisiin suunnitteluihin ja kouluttautumiseen, mutta myös opettajille, jotta he pystyvät tämän lainmukaisen velvoitteen lasten vasusta ja ryhmävasusta toteuttamaan, niin sitä riittävää SAK-aikaa pitää varata. Kyllä tämän päivän nuoret opiskelijat, kun ne tulevat meille työelämään, että jos sitä SAK-aikaa ei pystytä toteuttamaan, niin ikävä kyllä se näkyy heikennyksenä ja helposti työpaikan vaihtona. Että se on myös yksi vetovoimatekijä, että me pystymme siihen vastaamaan. Saiko valtuutettu Sirviö vastaukset kysymyksiin? Kylläpä valtuutettu Sirviö nyökkäilee ja seuraava kysymys Susa Vikevä-Korva. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos varhaiskasvatusjohtaja Kempille tästä hyvästä esityksestä ja valtuutettu Sirviölle tästä kyselyn tekemisestä. Toden totta, SAK-aika ja sen toteutuminen on hyvin tärkeää meillä varhaiskasvatuksesta. Voisin puhua tästä hyvin pitkään näin ammattilaisena, mutta kysyn kuitenkin, miten taataan, että jokaisella varhaiskasvatuksen opettajalla on tasavertainen mahdollisuus oikeasti käyttää SAK-aikansa, riippumatta siitä, millä alueella tai missä päiväkodissa hän työskentelee. Tähän toivoisin semmoista napakkaa tiivistystä. Kiitos. Kiitos. Esimiehen tehtävä on totta kai katsoa, että nämä SAK-ajat tulee toteutettuja. On niitä alueita, joissa näitä peruuttamisia ja siirtämisiä tulee tilanteesta johtuen enemmänkin. Esimiehen on seurattava sitä ja myös järjesteltävä, että nämä peruuntuneet SAK-ajat tulee sitten jollain määrin toteutettua. Henkilöstöpalveluiden kanssa ja luottamushenkilöiden kanssa myös seuraamme, mutta hyvä huomio, otamme tuosta koppia, että katsomme tulevaisuudessa, että se tasapuolisuus henkilöstölle toteutuu. Kiitokset ja seuraava kysymys, valtuutettu Manninen, Aino Kaisa.
Hyvä puheenjohtaja, arvoisa valtuusto. Kysymys kuuluu vielä näistä käytäntöjen yhtenäistämisestä, eli jos varhaiskasvatuksen opettajalla on sellainen tilanne, että ei pystykään silloin suunniteltuna ajankohtana toteuttamaan tämä, niin voitaisiko jotenkin yhtenäistämällä näitä käytäntöjä niin varmistaa se, että aika tulee sitten toteutettua ja käytettyä. Kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos valtuutettu Manninen. Varmasti ihan tarpeen aina toimintakauden alussa käydä alueella ja esimiesten kokouksissa nämä ohjeet läpi ja se yhtenevyys. Se täällä Oulun kaupungilla on tosiaankin meillä haasteena, että meillä on pienempiä yksiköitä, missä on työntekijöitä alle 20 ja on sitten isompia yksiköitä, joissa on 12 eri ryhmää, eli niiden SAK-aikojen toteuttaminen, uudelleen organisointi niin työvuorosuunnitelmilla vaatii erinäisiä toimenpiteitä, mutta tuosta on ihan hyvä esimiehiä huomauttaa, että katsoa niitä semmoisia yleisohjeistuksia vielä tarkemmin, että mitkä koskettaa niin pieniä kuin isoja yksiköitä. Kiitos. Ja seuraava kysymys, valtuutettu Näppä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia selvityksestä. Kuten äsken valtuutettu Sirviö täällä totesi, että tämän SAK-työajan tulee perustua siihen toiminnan tarpeisiin, että se tulee varata se aika sen mukaan, niin kysynkin sinulta, miten varataan tätä SAK-aikaa? Olin tänään yhteydessä kaupungin työntekijän, varhaiskasvatuksen opettaja, ja hän kyllä kertoi, että se kuuluu kaikille varhaiskasvatuksen opettajille, että se on subjektiivinen oikeus. Olkaa hyvä. Kiitos valtuutettu Näppä puheenvuorosta. Nyt en yksittäisen henkilön vastauksen osaa sanoa, että mistä on syntynyt ajatus, että se on subjektiivinen oikeus. Tarpeeseenhan se perustuu. Näin toimintakauden alussa meillä on tullut uudet ja vanhat lapset sisään ja kaikkien kohdalla pitää alkaa ne varhaiskasvatussuunnitelmakeskustelut käymään ja kaikki perustuu havaintoihin. Ja siinä on aika paljon allokointia, jos on 21 uutta lasta tai 12 pientä lasta. Pitää alkaa suunnittelemaan ne keskustelut ja kirjaukset ja millä aikavälillä tiimin kanssa käydään keskustelut. Että kyllä mä näkisin, että jotta me sitä lainmukaista varhaiskasvatusta pystytään toteuttamaan, niin se 5 tuntia on minimi. Ja viimeinen kysymys, valtuutettu Väisänen. Kiitos puheenjohtaja. Kysymykseni koskee henkilöstön kuulemista. Tähän äsken jo viitattiin vähän sen näihin kyselyihin. Kysymys kuuluu, että voisiko Oulun kaupunki toteuttaa henkilöstölle tuoreen kyselyn tästä SAK-ajasta ja hyödyntää näitä vastauksia tässä kyselyssä sitten ammattikunnittaa eriteltyinä niin, että tulee kuulluksi päiväkodin johtajat, varhaiskasvatuksen opettajat ja lastenhoitajat. Olkaa hyvä. Kiitos valtuutettu Väisänen. Muistelin, että meidän henkilöstötiimissä, KVTES-tiimissä tätä asiaa viime toimintavuotena myös arvioitiin ja mietittiin, ja silloin tultiin tulokseen, että vastaaminen kyselyihin meille tulee viikoittain niin paljon, niin pitää aina suunnitella siihen meneillään olevaan tarpeeseen. Ja on varmaan ajankohtaista viedä terveisiä myös tähän työryhmään lähteä miettimään yhdessä meidän luottamushenkilöiden kanssa, että jospa tänä vuonna toteutettaisiin tämä kysely uudelleen. Kiitos, vien terveisiä sinne. Kiitokset teille, varhaiskasvatusjohtaja Mia Kemppi ja kaikille kysyjille. Ja kyselytunti on päättynyt. Siirrymme asialistaan asian numero 2, kaupunginvaltuuston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan vaali. Ja tässä vaiheessa puheenvuoron saa valtuutettu Kolmonen. Nämä ovat siis ennakkoon pyydettyjä puheenvuoroja, siksi minä täältä luen niitä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston toimikaudeksi
puheenjohtajaksi Juha Hänninen, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Risto Päkkilä ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Saila Hyvönen. Kiitokset, valtuutettu Kolmonen. Esitys on siis valtuuston puheenjohtajaksi koko toimikaudeksi. Nämä kaikki kolme ovat koko toimikaudeksi 4 vuodeksi. Juha Hänninen, ensimmäinen varapuheenjohtaja Risto Päkkilä ja toinen varapuheenjohtaja Saija Hyvönen. Ja seuraava pyydetty puheenvuoro on valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, minä kannatan Jukka Kolmosen tekemiä esityksiä kaupunginvaltuuston puheenjohtajaksi ja varapuheenjohtajiksi. Kiitokset. Näin on asia päätetty ja edellä mainitut henkilöt on valittu. Onneksi olkoon kaikille valituille. Seuraavaksi pyydän tänne lavalle kaupunginjohtaja Päivi Laajalan. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja hyvät kuulijat. Silmäilin sunnuntaina kuluneen valtuustokauden hallituksen ja valtuuston pöytäkirjoja. Kaupungin valtuusto hyväksyi lukuisia uusia asemakaavoja, kaavojen muutoksia, joilla tätä kaupunkia on rakennettu ja edistetty asuntotuotantoa ja yritystoimintaa. Valtuusto hyväksyi kaupungin toimintaa ohjaavan strategian, maankäytön, asumisen ja omistajapolitiikan linjaukset sekä ikäpoliittisen ohjelman ja lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelman. Valtuuston myötävaikutuksella käynnistyi muun muassa johtamisjärjestelmän kehittäminen, pormestarimalliselvitys, hakeminen Euroopan kulttuuripääkaupungiksi 2026, sote-uudistus ja työllisyyden kuntakokeilu. Valtuusto tietysti hyväksyi vuosittaiset talousarviot ja teki päätöksiä myös talouden tasapainottamiseksi ulkoisen arvioinnin pohjalta, mikä työ jatkuu myös tänä uutena valtuustokautena. Valtuusto antoi myös tukensa erilaisiin yritystoimintaa kehittäviin hankkeisiin ja niiden rahoittamiseen. Kauden viimeisenä vuonna valtuusto hyväksyi koronan edellyttämät resurssit, seurasi koronan liittyvien toimenpiteiden toteutumista ja kävi niistä keskustelua. Myös uudet etäkokouskäytännöt otettiin käyttöön. Valtuustotyöskentelyä vauhditti erittäin värikäs keskustelu hyvässä ja pahassa, mutta myös hyvä yhteistyö. Voimme sen valtuustokauden myötä korostaa yhteistyön ja merkitystä ja yhteisten tavoitteita toteuttavan päätöksenteon merkitystä. Kiitän lämpimästi kaupungin valtuutettuja kuluneesta kaudesta ja tuon valtuustokauden puheenjohtajistoa Juha Hännistä, Eeva-Maria Parkkista, Anne-Maria Enojärveä, Jukka Kolmosta ja Rauno Hekkalaa. Hyvät valtuutetut, uuden kaupunginvaltuuston työ, uusi kausi on käynnistynyt. Tällä kaudella Oulu on tienhaarassa. Minkä tien me valitsemme? Mitä me haluamme kertoa Oulusta? Miten me sen kerromme ja mitä me haluamme saada aikaan? Kehitystä, kasvua, myönteistä tekemisen ilmapiiriä, iloa, vaiko pysähtyneisyyttä, hiipumista, sisäänpäin kääntymistä. Rakentavalle kritiikille on aina paikka ja paikkansa, mutta me tarvitsemme rakentavia ehdotuksia kaupungin toiminnan kehittämiseksi. Ja tietysti puhuminen kotikaupungistamme Oulusta arvostavasti ja joskus vaikka lempeästikin. Mikä on meidän tie? Meidän tiemme on yhteistyön ja yhteisten tavoitteiden ja niiden edellyttämien päätösten tie, Oulun tie. Tänään koulutuksessa kävin läpi jo aika merkittäviä asioita. Tälle tulevalle kaudelle osuvia
ja tässä viittaa myös erittäin hyvään puheenjohtajan puheeseen. Eli tälle kaudelle osuvia asema-alueen, esimerkiksi asema-alueen kehittäminen, monitoimialueen ratkaisu, asuntomessut, Raksilan alueen kehittäminen, Nokian uudet toimitilat, yritysmyönteinen Oulu, turvakampus, omistaja- ja maapolitiikka, kaavahankkeet, uusi brändi, torialue, Tervatower, talous, yliopistokampus, hiilineutraalisuus, tulevaisuuden sairaala, hyvinvointialueiden perustaminen, työllisyyden kuntakokeilun jatkaminen. Luetteloa voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään. Mahdollisuuksia on. Oulu osoitti vahvuutensa ja kykynsä voittamalla Euroopan kulttuuripääkaupungin 2026 tittelin. Voitolla on suurempi merkitys kuin arvaammekaan, niin henkisesti kuin toiminnallisesti. Tuon hakemuksen mukaan lainaan, että emme ole reuna-alueen kesykaupunki. Valitsemme villeyden. Vastakohdat yhdistävät ja niillä on myös kyky luoda uutta. Rohkeutta vaatii muuttaa asioita Euroopan reunalla. Lähdemme toteuttamaan uutta valtuustokautta innostuneena ja jännittyneinäkin. Onnittelen teitä, arvoisat valtuutetut, erittäin merkittävästä, kunnioitettavasta ja tärkeästä tehtävästänne. Tuleva valtuustokausi sujuu toisia kunnioittaen ja arvostavassa hengessä, niin uskon. Ja Oulun menestys on aina perustunut hyvään yhteistyöhön eri toimijoiden kesken. Onnittelen valtuuston puheenjohtajistoa Juha Hännistä, Risto Päkkilää ja Saija Hyvöstä. Teillä on annettu vaativa tehtävä. Suoritamme nyt edellisen ja uuden kauden puheenjohtajiston kukituksen. Ja myös teille valtuutetuille on jaettu perinteiset rotuaarilavan ruusut tässä kokouksessa ja tulevalle kaudelle kuuluvaa aineistoa. Kiitoksia. Eli kutsutaanpas tänne paikalle edellisen valtuustokauden puheenjohtajistoon kuuluvat henkilöt, Juha Hänninen, Eeva-Maria Parkkinen, Anne-Maria Enojärvi, Jukka Kolmonen ja Rauno Hekkala, ja uuden valtuustokauden puheenjohtajat Juha Hänninen, Risto Päkkilä ja Saija Hyvönen. Kiitokset kaikille entisille ja uusille puheenjohtajille ja varapuheenjohtajille tai puheenjohtajalle ja varapuheenjohtajille. Ja minun tähtihetkeni päättyy tähän ja ojennan nuijan Juha Hännisen. Otetaan tuolla eessä, niin saadaan vielä virallinen. Tämä vielä mastikin, siksi aikaa pois, niin saa kuvaa.
Arvoisat kollegat, hyvät virkamiehet, ihmiset siellä nettien ääressä, kiitän tästä suuresta luottamuksesta. Kiitos. Onnittelen teitä, arvon kollegat, vaalimenestyksenne johdosta. Tällä kokoonpanolla meillä on odotettavissa erinomainen valtuustokausi Oulun ja oululaisten parhaaksi. Olemme aloittamassa nyt uutta valtuustokautta. Olkoon se myös yhteistyön, sydämen sivistyksen ja luottamuksen valtuustokausi. Nyt katse eteenpäin, kauaksi tulevaisuuteen. Politiikkaa tehdään yhdessä. Yhdessä tekeminen perustuu luottamukseen ja luottamus rakentuu toisten ihmisten arvostamisesta ja kunnioittamisesta. Valoa voimme nähdä Oulun kaupungin tulevaisuudessa. Oulussa tapahtuu paljon hyviä ja hienoja asioita. Noustaan yhdessä näkemään Oulun kaupungin paras. Puhutaan Oulusta positiivisesti. Me jokainen olemme Oulun kaupungin viestintäpäälliköitä. Muodostetaan henkisesti yhteinen Oulu-puolue. Uskon niin, että enemmän kuin vastakkainasettelijoita ja aitojen rakentajia, kaupungissamme asuu siltojen rakentajia, Oulua ja isänmaata rakastavia ihmisiä. Korostetaan kaikessa tekemisessä arvokasta, toisia kunnioittavaa ja hyviä käytöstapoja. Kirjataan asia myös tulevaan valtuustosopimukseen, josta pidetään kiinni. Elämme monella tavalla vaativaa aikaa, joten ensi talveen tarvitsemme voimia ja suurta viisautta. Näillä sanoilla kiitän teitä kaikkia. Tehdään tästä yhdessä kaikkien aikojen paras valtuustokausi. Kiitos. Mennään asiakohtaan numero 3. Näinhän meillä on opetettu, että niin valtuustossa ei läpytetä eikä osoiteta mieltä sitten, eli vaan siellä henkisesti voi vähän läpyttää, jos näin haluaa. Eli ollaan asiakohdassa numero 3. Kaupunginvaltuuston sihteerin tehtävät 2021-2025. Ja päätösehdotus on sivulla 7. Kaupunginvaltuusto nimeää valtuuston sihteeriksi lakimies Santeri Lindholmin ja varahenkilönä toimii tässä kokouksessa hallintolakimies Tuomas Möttönen sekä kaupungin lakimies Jukka Lampeen. Ja keskustelu alkaa. Oliko tähän kohtaan pyydettyjä puheenvuoroja vai seuraaviin? Eli ilmeisesti oli seuraava nuo pyydetyt puheenvuorot, joten ei pyydettyjä puheenvuoroja, ja joten mennään päätösehdotuksen mukaisesti. Eli siellä sivulla 7, jota otetaanko me vielä tuo sihteeri lukaisee sen vielä kertaalleen, mitä päätetään. Ole hyvä. No niin, eli joo, kaupunginvaltuusto nimeää valtuuston sihteeriksi lakimies Santeri Lindholmin, siis minut, ja varahenkilönä toimii hallintolakimies Tuomas Möttönen sekä kaupungin lakimies Jukka Lampeen. Ja näin, asia loppuun käsitelty ja päätetty. Mennään asiakohtaan numero 4. Ensinnäkin esitän tässä, että pöytäkirja tarkistetaan valittujen osalta tässä kokouksessa. Sopiiko tämä kaikille? Meillä on huomenna kaupunginhallituksen kokous, joten pitää saada näitä asioita nopeasti eteenpäin. Ja haluaako
sihteeri käyttää tähän puheenvuoron. Ei. Kiitos puheenjohtaja. Ei muuta kuin sen, että nimenomaan tämän pykälän osalta. Se on tärkeää. Eli saadaan tämä kaupunginhallitus sitten päätettyä tänä päivänä. Eli ollaan asiakohdassa numero 4. Kaupunginhallituksen jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025. Päätösehdotus on sivulla 9. Ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston toimikaudeksi valtuuston puheenjohtajaksi Mirja Vehkaperä, kaupunginhallituksen puheenjohtajaksi Mirja Vehkaperä, Eeva-Maria Parkkinen varajäseneksi, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Henna Määttä, varajäsennä Emma Ojanen, toiseksi varapuheenjohtajaksi Pirjo Sirviö ajalle 1.8.2021, 31.7.2023 saakka. Ja toiseksi varapuheenjohtajaksi ajalle 1.8.2023, 31.5.2025 Miina Anniina Heiskanen, ja molemmille sekä Sirviölle että Heiskaselle varahenkilöksi Pia Hiltunen. Hallituksen jäseneksi Lauri Nikula ja varalle Kalle Pyky. Jäseneksi Jukka Kolmonen ja varalle Susanna Kisner. Jäseneksi Jarmo J. Husso ja varalle Sami Pikkuaho. Kaupunginhallituksen jäseneksi Matti Matinheikki ja varalle Paavo Koho. Sitten Hanna Haipus ja hänen varalleen Hanne-Mari Juntunen. Edelleen kaupunginhallituksen jäseneksi Jukka Huotari ja hänen varalleen Pekka Hetta. Jenna Simula ja hänen varalleen Saija Hyvönen. Mikko Raudaskoski ja hänen varalleen Rauno Hekkala. Jessi Jokelainen ja hänen varalleen Anne Huotari. Jaakko Kuusisto ja hänen varalleen Jamal Avad. Kiitoksia. Valtuutettu Raudaskoski. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä ehdotuksia kaupunginhallituksen varsinaiseksi ja varajäseniksi. Samoin kannatan hänen ehdotustaan kaupungin puheenjohtajaksi ja varapuheenjohtajiksi. Kiitoksia, ja esitetään myös, että tämä kausi on koko valtuustokausi, eli niin kuin se tuossa otsikossakin lukee, 2021-2025. Ja nämä henkilöt, jotka valtuutettu Kolmonen äsken luki, ja kerrataan vielä tuo päätös, mitä ihan hetken kuluttua päätetään. Sihteeri, olkaa hyvä, ketä on valittu, tai valitaan. Kiitos puheenjohtaja, eli valtuutettu Kolmonen on esittänyt, valtuutettu Kolmonen on esittänyt, että kaupunginhallituksen puheenjohtajaksi valitaan Mirja Vehkaperä ja varalle Eeva-Maria Parkkinen. Ensimmäinen varapuheenjohtaja on Henna Määttä, varalle Emma Ojanen. Toinen varapuheenjohtaja Pirjo Sirviö ajalle 1.8.2021-31.7.2023 ja varalle Pia Hiltunen. Ja toinen varapuheenjohtaja tälle jäljellä olevalle ajanjaksolle, eli 1.8.2023-31.5.2025, Miina Anniina Heiskanen ja edelleen varalle Pia Hiltunen. Sitten jäseniksi Lauri Nikula ja varalle Kalle Pyky, Jukka Kolmonen varalle Susanna Kisner, Jarmo J. Husso varalle Sami Pikkuaho, Matti Matinheikki varalle Paavo Koho, Hanna Haipus varalle Hanne-Mari Juntunen, Jukka Huotari varalle Pekka Hetta, Jenna Simula varalle Saija Hyvönen, Mikko Raudaskoski varalle Rauno Hekkala, Jessi Jokelainen varalle Anne Huotari,
ja Jaakko Kuusisto varalle Jamal Avad. Ja lisäksi esitettiin, että kaupunginhallituksen toimikausi on valtuuston toimikausi. Kiitoksia ja ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten asiakohta numero 4 on päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohta numero 5. Katsotaanko tämä nyt tarkasti? Joo. Eli saapa uudestaan. Sihteeri, olkaa hyvä. Niin, eli kun äsken käytiin läpi, että kaupunginhallitus, ei kaupunginvaltuusto tarkastaa tämän tosiaan kokouksessa julkilukemalla, niin... Hyvä, otapa vielä esille sinne uudelleen, niin menikö se jo kuin kauas? Ei se mennyt kovin kauas. Eli luetaan se nyt vielä kerran ääneen, niin kaikki kuulee, että on varmasti nyt päätös on se ja se on tässä kokouksessa tarkastettu. Eli valtuutettu 3 esitti, että kaupunginhallituksen toimikausi ja valtuustokausi ja hallitukseen valitaan seuraavat jäsenet, heidän henkilökohtaiset varajäsenet, PJ Mirja Vehkaperä, varalle Eeva-Maria Parkkinen, ensimmäinen varapuheenjohtaja Henna Määttä, varalle Emma Ojanen, toinen varapuheenjohtaja Pirjo Sirviö, 1.8.2021-31.7.2023 varalle Pia Hiltunen, toinen varapuheenjohtaja Miina Anniina Heiskanen, ajanjaksolla 1.8.2023-31.5.2025 ja varalle Pia Hiltunen. Sitten jäseneksi Lauri Nikula, varalle Kalle Pyky, Jukka Kolmonen, varalle Susanna Kisner, Jarmo J. Husso, varalle Sami Pikkuaho, Matti Matinheikki, varalle Paavo Koho, Hanna Haipus, varalle Hanne-Mari Juntunen, Jukka Huotari, varalle Pekka Hetta, Jenna Simula, varalle Saija Hytönen, Mikko Raudaskoski, varalle Rauno Hekkala, Jessi Jokelainen, varalle Anne Huotari, Jaakko Kuusisto, varalle Jamal Avad. Ja valtuutettu Raudaskoski kannatti valtuutettu 3 esitystä ja puheenjohtaja totesi valtuuston päättäneen yksimielisesti, että kaupunginhallituksen toimikausi on valtuuston toimikausi ja että kaupunginhallitukseen on valittu 3 esittämät jäsenet ja heidän henkilökohtaiset varajäsenet. Ja merkitään vielä, että pöytäkirja tarkastettiin tämän pykälän osalta kokouksessa julkilukemalla. Näin ollaan tekemässä, eli keskustelu alkaa vielä tästä asiasta, eli hyväksytäänkö, näyttääkö, että oikein kirjattu ja merkattu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten asiakohta 4 on päätetty ja loppuun käsitelty. Ja mennään asiakohtaan numero 5. Kaupunginvaltuuston vaalilautakunnan valinta 2021-2025 ja päätösehdotus on sivulla 12. Ja valtuutettu 3 on pyytänyt kirjallisen puheenvuoron etukäteen. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston vaalilautakuntaan puheenjohtajaksi Pirjo Sirviö, hänelle varajäseneksi Pia Hiltunen, varapuheenjohtajaksi Mikko Viitanen, hänen varalleen Anne Huotari, jäseniksi Tanja Tiainen, varalle Kaarina Torro, Marja-Leena Kemppainen, varalle Olli Heikkilä, Jussi Arponen, varalle Niilo Heinonen. Kiitoksia. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen esityksiä kaupunginvaltuuston valtuuston jäseniksi ja myös puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitoksia. Ja Sirviö, sihteeri kertaa vielä, ketä ollaan esitetty. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli valtuuston vaalilautakunta on esitetty puheenjohtajaksi Pirjo Sirviö, varalle Pia Hiltunen, varapuheenjohtajaksi Mikko Viitanen, varalle Anne Huotari, sitten jäseniksi Tanja Tiainen, varalle Kaarina Torro, Marja-Leena Kemppainen, varalle Olli Heikkilä ja Jussi Arponen, varalle Niilo Heinonen. Kiitoksia ja ei ole enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten näin on päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 6. Kaupunginhallituksen konsernijaoston jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025. Päätösehdotus on sivulla 14. Valtuutettu 3, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän kaupunginhallituksen konsernijaostoon valtuuston toimikaudeksi puheenjohtajaksi Mirja Vehkaperä, varajäseneksi Susanna Kisner, varapuheenjohtajaksi Jarmo J. Husso, varalle Sami Pikkuaho, jäseniksi Lauri Nikula, varalle Jukka Kolmonen, Jenna Simula, varalle Jukka Huotari, Mikko Raudaskoski,
varalle Jessi Jokelainen, Henna Määttä, varalle Jaakko Kuusisto, Pirjo Sirviö, ajalle 1.8.2021 ja 31.23 saakka, ja hänen varalleen Pia Hiltunen, ja ajalle 1.8.2023 ja 31.5.2025 saakka Miina Anniina Heiskanen, ja hänenkin varana on Pia Hiltunen. Kiitoksia, valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä esityksiä konsernjaoston jäseniksi ja varajäseniksi ja samoin puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitoksia, ja ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten sihteeri kertaa vielä, ketä tässä tullaan ihan hetken kuluttua valitsemaan ja päättämään. Kiitos puheenjohtaja, eli tosiaan konsernijaoston toimikaudeksi esitettiin valtuuston toimikautta ja puheenjohtajaksi Mirja Vehkaperä, varalle Susanna Kisner, varapuheenjohtaja Jarmo J. Husso, varalle Sami Pikkuaho, sitten jäseneksi Lauri Nikula, varalle Jukka Kolmonen, Jenna Simulle varalle Jukka Huotari, Mikko Raudaskoski, varalle Jessi Jokelainen, Henna Määttä, varalle Jaakko Kuusisto, Pirjo Sirviö 1.8.2021-31.7.2023 ja varalle Pia Hiltunen ja 1.8.2023-31.5.2025 Miina-Anniina Heiskan ja varalle edelleen Pia Hiltunen. Kiitoksia, ja asiakohta numero 6 päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 7, keskusvaalikunnan jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025, ja päätösehdotus on sivulla 17. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän keskusvaalilautakunnan puheenjohtajaksi Kaisu Tuomi ja varapuheenjohtajaksi Risto Siekkinen, jäseniksi Luukas Lohi, Johanna Nummela ja Pasi Orava. Ensimmäiseksi varajäseneksi Seppo Lopakka, toiseksi Eila Forsberg, kolmanneksi Tiina Haataja, neljänneksi Joel Taskila ja viidenneksi Maarit Katainen. Kiitoksia, valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä esityksiä keskusvaalilautakunnan jäseniksi ja varajäseniksi ja samoin puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitos. Ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja. Sihteeri lukee esityksen, joka on kohta päätös. Joo, kiitos puheenjohtaja. Eli Kolmonen esitti, että keskusvaalilautakunnan puheenjohtajaksi valitaan Kaisu Tuomi, varapuheenjohtajaksi Risto Siekkinen, jäseneksi Luukas Lohi, Johanna Nummela ja Pasi Orava. Ensimmäiseksi varajäseneksi Seppo Lopakka, toiseksi Eila Forsberg, kolmanneksi Tiina Haataja, neljänneksi Joel Taskila ja viidenneksi varajäseneksi Maarit Katainen. Näin on päätetty ja asia loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 8, yhdyskuntalautakunnan jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025 ja päätösehdotus sivulla 19. Valtuutettu Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän valtuuston toimikaudeksi yhdyskuntalautakuntaan puheenjohtajaksi Jani Törmi ja hänelle henkilökohtaisesti varajäseneksi Pirkko Tammela, varapuheenjohtajaksi Sami Pikkuaho, varalle Miika Sutinen, jäseniksi Jorma Leskelä, varalle Kari Vuollo, Eeva-Maria Parkkinen, varalle Antti Mainio, Tuija Patana, varalle Marjo Sjögren, Hanne-Mari Juntunen, Elisabeth Snoro, Mikko Merihaara, varalle Jorma Kivelä, Anne-Mari Enojärvi, varalle Antti Niskanen, Ville Luotola, varalle Jaakko Alavuotunki,
Suvi Röntynen, varalle Mette Nissinen, Esa Aalto, varalle Reetta Pirttikoski, Aino-Kaisa Manninen, varalle Mika Seppänen, Joni Meriläinen ja varalle Taija Kähkönen. Kiitoksia. Valtuutettu Raudas Koski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä esityksiä istuntolautakunnan varsinaisiksi ja varajäseniksi ja samoin puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitoksia ja ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu on päättynyt ja sihteeri lukee tuon varsinaisen päätöksen, joka tehdään ihan hetken kuluttua. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli Kolmonen esitti, että yhdyskuntalautakunnan toimikausi on valtuuston toimikausi. Ja puheenjohtaja Jani Törmi, varalle Pirkko Tammela, varapuheenjohtaja Sami Pikkuaho, varalle Miika Sutinen, jäseneksi Jorma Leskelä, varalle Kari Vuollo, Eeva-Maria Parkkinen, varalle Antti Mainio, Tuija Patana, varalle Marjo Sjögren, Hanne-Mari Juntunen, varalle Elisabeth Snoro, Mikko Merihaara, varalle Jorma Kivelä, Anne-Mari Enojärvi, varalle Antti Niskanen, Ville Luotola, varalle Jaakko Alavuotunki, Suvi Röntynen, varalle Mette Nissinen, Esa Aalto, varalle Reetta Pirttikoski, Aino-Kaisa Manninen, varalle Mika Seppänen ja Joni Meriläinen, varalle Taija Kähkönen. Kiitoksia. Asia päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 9, rakennuslautakunnan jäsenten vaali. Toimikaudeksi 2021-2025 ja päätösehdotus on sivulla 22. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän rakennuslautakunnan jäseniksi ja puheenjohtajistoon valtuuston toimikaudeksi puheenjohtajaksi Merja Rasinkangas, hänen varalleen Mari Paavola, varapuheenjohtajaksi Pekka Perätalo, varalle Ari Okkonen, jäseniksi Matti Lukka, varalle Ilpo Takkula, Raimo Hämeenniemi, varalle Pertti Similä, Pirjo Bastman, varalle Teija Angeria, Atte Syväniemi, varalle Julia Junttila, Veli-Pekka Pohjola, varalle Janne Kalinainen, Riina Särkilahti, varalle Annu Pääkkölä, Mauno Sipola, varalle Sari Siirtola, Marjo Tapaninen, varalle Kalle Parviainen, Tuula Okkonen, varalle Kauko Keskisärkkä. Kiitoksia, valtuutettu Raudas Koski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä esityksiä rakennuslautakunnan varsinaisiksi ja varajäseniksi ja samoin lautakunnan puheenjohtajaksi. Kiitos. Kiitoksia. Ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja sihteeri lukee ihmisten nimet, jotka tullaan hetken kuluttua valitsemaan. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli Kolmonen esitti, että rakennuslautakunnan toimikausi on valtuuston toimikausi ja puheenjohtaja Merja Rasinkangas, varalle Mari Paavola, varapuheenjohtaja Pekka Perätalo, varalle Ari Okkonen. Jäseneksi Matti Lukka, varalle Ilpo Takkula, Raimo Hämeenniemi, varalle Pertti Similä, Pirjo Bastman, varalle Teija Angeria, Atte Syväniemi, varalle Julia Junttila, Veli-Pekka Pohjola, varalle Janne Kalinainen, Riina Särkilahti, varalle Annu Pääkkölä, Mauno Sipola, varalle Sari Siirtola, Marjo Tapaninen, varalle Kalle Parviainen ja Tuula Okkonen, varalle Kauko Keskisärkkä. Kiitoksia. Asiakohta numero 9 päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 10. Hyvinvointilautakunnan jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025 ja päätös. Esitysehdotus on sivulla 25 ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän hyvinvointilautakunnan toimikaudeksi myös valtuuston toimikautta ja siihen puheenjohtajaksi Susa Vikeväkorva, hänen varalleen Marja Lähde, varapuheenjohtajaksi Susanna Kisner, varalle Mirjam Putula,
jäseniksi Anneli Näppä, varalle Matti Lääkkö, Olli Heikkilä, varalle Petri Lehenkari, Erika Taube-Säkkinen, varalle Ulla-Riitta Lattula, Pekka Simonen, varalle Tuomas Aarni, Päivi Hirsso, varalle Mono Kuoppala, Veli-Matti Holappa, varalle Vuokko Klasila, Henri Aavavirta, varalle Juha Richter, Olli Kohonen, varalle Veli-Pekka Taponen, Outi Einistö, Riitta Hietala, Latekoe Lawson Hellu, varalle Teemu Virtanen, Kaarina Torro, varalle Anne-Mari Eskola. Kiitoksia, ja valtuutettu Raudas Koski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan joka kolmosen tekemiä ehdotuksia hyvinvointilautakunnan jäseniksi ja varajäseniksi ja samoin lautakunnan puheenjohtajaksi. Kiitos. Kiitoksia. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Sihteeri lukee tuon tulevan päätöksen. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli valtuutettu kolmonen esitti, että hyvinvointilautakunnan toimikausi ja valtuuston toimikausi. Ja puheenjohtajaksi valitaan Susa Vikeväkorva, varalle Marja Lähde, varapuheenjohtajaksi Susanna Kisner, varalle Mirjam Putula, jäseneksi Anneli Näppä, varalle Matti Lääkkö, Olli Heikkilä, varalle Petri Lehenkari, Erika Taube-Säkkinen, varalle Ulla-Riitta Lattula, Pekka Simonen, varalle Tuomas Aarni, Päivi Hirsso, varalle Mono Kuoppala, Veli-Matti Holappa, varalle Vuokko Klasila, Henri Aavavirta, varalle Juha Richter, Olli Kohonen, varalle Veli-Pekka Taponen, Outi Einistö, varalle Riitta Hietala, Latekoe Lawson Hellu, varalle Teemu Virtanen, Kaarina Torro, varalle Anne-Mari Eskola. Kiitoksia, ja yksi etunimi oli siellä kirjattu väärin, eli on Vuokko, korjattu Vuokko Klasilla, ja tällä tavalla on päätetty, ja asiakohta numero 10 loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 11, sivistys- ja kulttuurilautakunnan jäsente, vaali toimikaudeksi 2021-2025, ja päätösehdotus on sivulla 28 ja valtuutettu kolmonen. Olkaa hyvä. Ja arvoisa puheenjohtaja, esitän sivistys- ja kulttuurilautakunnan toimikaudeksi valtuustokautta ja siihen seuraavasti jäseniä ja puheenjohtajisto puheenjohtajaksi Martti Korhonen, hänen varajäsenekseen Teemu Hanhela, varapuheenjohtajaksi Suvi Helanen, hänen varalleen Anna-Kaisa Lepistö, jäseniksi Pekka Kainua, varalle Jani Alakangas, Eveliina Leskelä, varalle Mirja Kaartinen, Jari Laru, varalle Olli Joki, Tanja Suomalainen, varalle Päivi Laitinen, Aleksanteri Kekonen, varalle Emilia Luiro, Pekka Hetta, varalle Pasi Rousu, Mika Aikio, varalle Pekka Ylönen, Taija Jyrkäs, varalle Laura Palmgren Neuvonen, Heikki Kontturi, varalle Linda Omodara, Liisa Väisänen, varalle Pia Alatorvinen, Tanja Tiainen, varalle Yrjö Harju. Kiitoksia, valtuutettu Raudas Koski. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan joka kolmosen tekemiä ehdotuksia sivistys- ja kulttuurilautakunnan varsinaisiksi ja varajäseniksi sekä puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitos, ja ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja sihteeri lukee tuon tulevan päätöksen. Kiitos puheenjohtaja. Eli valtuutettu kolmonen esitti, että sivistys- ja kulttuurilautakunnan toimikausi on valtuuston toimikausi, ja puheenjohtajaksi valittaisiin Martti Korhonen, varalle Teemu Hanhela, varapuheenjohtajaksi Suvi Helanen, varalle Anna-Kaisa Lepistö, sitten jäseneksi Pekka Kainua, varalle Jani Alakangas, Eveliina Leskelä, varalle Mirja Kaartinen, Jari Laru, varalle Olli Joki, Tanja Suomalainen, varalle Päivi Laitinen, Aleksanteri Kekonen, varalle Emilia Luiro, Pekka Hetta, varalle Pasi Rousi, Mika Aikio, varalle Pekka Ylönen, Taija Jyrkäs, varalle Laura Palmgren Neuvonen, Heikki Kontturi, varalle Linda Omodara,
Liisa Väisänen varalle, Pia Alatorvinen, Tanja Tiainen varalle, Yrjö Harju. Kiitoksia, ja näin on päätetty ja loppuun käsitelty asiakohta numero 11. Mennään asiakohtaan numero 12, tarkastuslautakunnan jäsenten vaali toimikaudeksi 2021-2025 ja päätösehdotus sivulla 31. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, esitän tarkastuslautakunnan puheenjohtajaksi Niilo Heinonen ja hänen varalleen Veronika Helanen, varapuheenjohtajaksi Jussi Arponen, varalle Pasi Pagman, jäseniksi Anna-Kaisa Lepistö, Sanna Paukkunen, Markus Pöhö jäseneksi ja varalle Kari Myllyniemi, Tarja Närhi, varalle Erika Siljavaara, Marja-Leena Kemppainen, varalle Eeva Pouke, Juha Vuorio, varalle Erkki Kuronen, Antti Jaara, varalle Jussi Haataja, Terttu Kuusela, varalle Juha-Matti Mustonen, Matti Alatalo, Eija Prilli. Haluaisin korjata tuossa, että onko tässä varajäsen Erkki Kurronen vai Kuronen? Kahdella R:llä. Kahdella R:llä. Korjattu. Kiitoksia, ja valtuutettu Raudaskoski. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä ehdotuksia tarkastuslautakunnan varsinaisia varajäseniksi sekä puheenjohtajiksi. Kiitos. Kiitoksia, ei enempiä pyydettyjä puheenvuoroja, ja todella tämäkin otsikon mukaisesti, eli vaali käydään toimikaudeksi 2021-2025, ja nyt ei ole enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten sihteeri lukee tuon tulevan päätöksen ja henkilöiden nimet. Olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Eli valtuutettu Kolmonen esitti, että puheenjohtajaksi valitaan Niilo Heinonen, varalle Veronika Helanen, varapuheenjohtajaksi Jussi Arponen, varalle Pasi Backman, sitten jäseneksi Anna-Kaisa Lepistö, varalle Sanna Paukkunen, Markus Pöhö, varalle Kari Myllyniemi, Tarja Närhi, varalle Erika Siljavaara, Marja-Leena Kemppainen, varalle Eeva Pouke, Juha Vuorio, varalle Erkki Kurronen, Antti Jaara, varalle Jussi Haataja, Terttu Kuusela, varalle Juha-Matti Mustonen ja Matti Alatalo, varalle Eija Brilli. Kiitoksia, ja asiakohta numero 12 on näin päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 13, kaupungin edustajien valitseminen käräjäoikeuden lautamiehiksi toimikaudelle 2021-2025, ja päätösehdotus on sivulla 34. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän käräjäoikeuden lautamiehiksi 45 henkilöä: Anitta Nykyri, Marko Soini, Seppo Pekkala, Juho Ojala, Heli Purola, Juhani Metsola, Ibrahim Nyembo, Auli Hepokangas, Petri Luukkonen, Anne Lyttinen, Sanna Paukkunen, Jussi Peltola, Jukka Taskinen, Juha Hilli, Antti Haapalainen, Markku Lehto, Jarkko Ruottinen, Raimo Petäsnoro, Tapio Kankaala, Maria Sippala, Marjo Miinalainen, Juha Silenius, Harri Pekkala, Marko Parviainen, Helena Tyni, Janne Koskela, Lare Inkala, Marika Salonurmi, Markku Timonen, Vesa Huittinen, Tarja Syväys, Tapio Puumalainen, Maarit Niva, Heikki Kanniainen, Ismo Angeria, Niina Jääskeläinen, Olavi Kuikka, Ritva Yrjänä, Tarja Tapaninaho,
Jyri Salo, Marja Mäyrä Mafi, Helena Purkunen, Juha Mäkivierikko, Sisko Junttila, Johanna Tuomainen. No viimeiset ei näkynyt tuossa listalla, eli oliko ne kirjattuna johonkin? Joo, näkyy. Nyt ne on siellä. Olkaa hyvä. Sirvi, olkaa hyvä. Työjärjestyspuheenvuoro. Työjärjestyksen puheenjohtaja, sieltä edelleenkin puuttuu Juha Sileniuksen nimi, joka todettiin tuolla. Anteeksi, missä oli Juha Silenius? Okei, anteeksi. Oli kuulemma. Me annetaan kyllä tänä päivänä paljon anteeksi ja on hyvä, että ollaan tarkkana ja näitä toimintoja on ihan hyvä kyseenalaista. Eli valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä ehdotuksia ja käräjäoikeuden lautamiehiksi. Kiitos. Kiitoksia. Ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja sihteeri lukee tulevan päätöksen henkilöiden nimet. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli valtuutettu Kolmonen esitti Raudaskosken kannattamana, että käräjäoikeuden lautamiehiksi valitaan Anitta Nykyri, Marko Soini, Seppo Pekkala, Juho Ojala, Heli Purola, Juhani Metsola, Ibrahim Nyembo, Auli Hepokangas, Petri Luukkonen, Anne Lyttinen, Sanna Paukkunen, Jussi Peltola, Jukka Taskinen, Juha Hilli, Antti Haapalainen, Markku Lehto, Jarkko Ruottinen, Raimo Petäsnoro, Tapio Kankaala, Maria Sippala, Marjo Miinalainen, Juha Silenius, Harri Pekkala, Marko Parviainen, Helena Tyni, Janne Koskela, Lare Inkala, Marika Salonurmi, Markku Timonen, Vesa Huittinen, Tarja Syväys, Tapio Puumalainen, Maarit Niva, Heikki Kanniainen, Ismo Angeria, Niina Jääskeläinen, Olavi Kuikka, Ritva Yrjänä, Tarja Tapaninaho, Jyri Salo, Marja Mäyrä Mafi, Helena Purkunen, Juha Mäkivierikko, Sisko Junttila ja Johanna Tuomainen. Kiitoksia ja asia. Kohta numero 13. Näin päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 14, jäsenten valitseminen Oulun poliisilaitoksen neuvottelukuntaan toimikaudelle 2021-2025, ja päätösehdotus on sivulla 36, ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Ja arvoisa puheenjohtaja, esitän Oulun kihlakunnan poliisipiirin neuvottelukuntaan seuraavasti puheenjohtajaksi Kristiina Aal, varalle Antti Haapala, jäsenet Juha Kärkkäinen, varalle Kim Nikula, Pekka Pakkaleen, Jukka Kärkkäinen, jo kiitos korjauksesta, ja Pekka Pakkaleen, varalle Vesa Vähäkangas, Markku Eilula Jokivirta, varalle Petra Salovaara, Kati Paasovaara ja varalle Laila Vainio. Kiitoksia, eli Jukka Kärkkäinen oli, joka korjattiinkin sitten oikein, eli tuo nimilista on tuossa taulussa ihan oikein, ja valtuutettu Raudaskoski, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, kannatan joka kolmosen tekemää ehdotusta Oulun poliisilaitoksen neuvottelukunnan jäseniksi ja varajäseniksi sekä puheenjohtajaksi. Kiitoksia, ja sihteeri lukee seuraavaksi valittavat henkilöt, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, eli valtuutettu Kolmonen esitti ja Raudaskoski kannatti, että Oulun poliisilaitoksen neuvottelukuntaa valitaan puheenjohtajaksi Kristiina Aal ja varalle Antti Haapala, ja muiksi jäseneksi Jukka Kärkkäinen, varalle Kim Nikula, Pekka Pakkaleen, varalle Vesa Vähäkangas, Markku Eilola Jokivirta, varalle Petra Salovaara ja Kati Paasovaara, varalle Laila Vainio. Kiitoksia, ja asiakohta numero 14 on näin päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 15, jäsenten valitseminen Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirin kuntayhtymän valtuustoon toimikaudelle 2021-2025, ja päätösehdotus on sivulla 38. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän sairaanhoitopiirin kuntayhtymän valtuustoon jäseniksi Saija Hyvönen, varalle Juha Richter, Iida Tapio, varalle Sinikka Vuoti, Pia Riitta Korvenheimo, varalle Elli-Noora Vehmanen,
Susanna Kisner, varalle Petri Lehenkari, Anneli Näppä, varalle Matti Lukka. Kiitoksia, valtuutettu Raudas Koski. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannattaa joka kolmosen tekemiä ehdotuksia sairaanhoitopiirin kuntayhtymän valtuustoon varsinaisiksi ja varajäseniksi. Kiitos. Kiitoksia, ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja sihteeri lukee henkilöiden nimet, jotka ihan hetken kuluttua valitaan. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli valtuutettu kolmonen esitti, että valittaisiin sairaanhoitopiirin kuntayhtymän valtuustoon Saija Hyvönen, varalle Juha Richter, Iida Tapio, varalle Sinikka Vuoti, Pia-Riitta Korvenheimo, varalle Elinora Vehmanen ja Susanna Kisner, varalle Petri Lehenkari, Anneli Näppä, varalle Matti Lukka. Kiitoksia, ja näin on päätetty ja asia loppuun käsitelty, eli puhutaan asiasta numero 15. Eli jäsenten valitseminen Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri kuntayhtymän valtuustoon toimikaudeksi 2021-2025. Asia loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 16. Kaupungin edustajien valitseminen kiinteistötoimitusten uskotuiksi miehiksi toimikaudelle 2021-2025 ja valtuutettu kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän kiinteistötoimituksen uskotuiksi miehiksi seuraavat 20 henkilöä. Aki Kontio, Matti Lukka, Jussi Rätymaa, Mikko Kauppinen, Katri Ojala, Jukka Oraava, Petri Jokinen, Juha Kärkkäinen, Albert Heikkilä, Pekka Syrjäpalo, Teija Paavola, Lasse Mikkola, Antti Niskanen, Ari Mäntykenttä, Sampsa Aro, Liisa Yliniva, Laila Vainio, Stiina Tuppurainen, Martti Rytivaara, Raine Pernu. Kiitoksia, valtuutettu Raudas Koski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Jukka Kolmosen tekemiä ehdotuksia kiinteistötoimitusten uskotuiksi miehiksi. Kiitos. Kiitoksia, ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja sihteeri lukee valittujen henkilöiden nimet. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli kolmonen esitti Raudas Kosken kannattamana, että uskotuiksi miehiksi valitaan Aki Kontio, Matti Lukka, Jussi Rätymaa, Mikko Kauppinen, Katri Ojala, Jukka Orava, Petri Jokinen, Juha Kärkkäinen, Albert Heikkilä, Pekka Syrjäpalo, Teija Paavola, Lasse Mikkola, Antti Niskanen, Ari Mäntykenttä, Sampsa Aro, Liisa Yliniva, Laila Vainio, Stiina Tuppurainen, Martti Rytivaara ja Raine Pernu. Kiitoksia, ja asiakohta numero 16 päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 17. Oulun tilapalvelut, liikelaitoksen talousarviomuutos vuodelle 2021, ja päätösehdotus on sivulla 42. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä vuoroa, joten keskustelu päättyy, ja mennään päätösehdotuksen mukaisesti. Ja asia päätetty ja loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 18. Kaupunginvaltuuston kokoukset syksyllä 2021 ja päätösehdotus on sivulla 44. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja mennään päätösehdotuksen mukaisesti, joka on sivulla 44. Näin on päätetty ja asia loppuun käsitelty. Mennään asiakohtaan numero 19. Valtuusto aloittaa. Sihteeri, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli kaupunginvaltuuston kokouksessa 16.8.2021 on jätetty seuraavat valtuustoaloitteet. Kokoomuksen valtuustoryhmä, Oulun maapoliittiset linjaukset työn päivittämisen käynnistäminen. Valtuutetut Pitko ja Vikäväkorva, lisää kesäterasseja Oulun kaduille ensi kesäksi. Vihreä valtuustoryhmä, liputus Oulun kaupungissa sisäministeriön suosittelemina liputuspäivinä. Valtuutettu Näppä ja muut allekirjoittaneet, Oulun kaupungin tulee antaa lausunto Malmin etsintälupahakemuksen kuulutuksesta elokuun
2021 loppuun mennessä. Kiitoksia. Valtuustoaloitteet on luettu ja kirjattu. Kiitoksia kaikille. Kokous on päättynyt.